Noin. Hyvää iltaa vaan mun puolesta myös kaikille. Ja tänään ollaankin mahtavan aiheen parissa. Lyhyesti ensin minusta. Siellä on varmasti ehkä moni, joka ei ole mun luennolla koskaan ollut. Niin on tosiaan Sofia Haapanen ja eläinten kouluttaja. Ja työskentelen aika monipuolisesti alalla. Olen sekä opettaja, taitotalolla opetan tulevia eläinten kouluttajia. Sitten on myös yrittäjä, teen niin kuin koiran käyttäytymiskonsultaatioita yksityisasiakkaiden kanssa. Ja sitten on myös tämmöinen Pennun vuosiverkkopalvelu, joka on semmoinen vuoden mittainen koulutus ja koiran käyttäytymisen oppimisen palvelu. Siellä kuuluu jonkun ääniä, mutta jos mun kuva vie liikaa kaistaa, niin mä sitten laitan sen pois, jos pidän vielä päällä. Sitten mulla on tällä hetkellä 3 vuotta myös Suomen eläinten kouluttajat ry:n puheenjohtajana, semmoinen luottamustoimi, ja näiden kaikkien arkea täyttävien tehtävien myötä niin saan vuorovaikuttaa tosi paljon erilaisten ihmisten kanssa tällä alalla ja näen tosi monipuolisesti pystyn keskustelemaan ja kuulen, että mitä toisaalta koirien omistajat pohtii ja mitä ongelmia siellä on ja sitten pääsen kuitenkin myös ammattilaisten kanssa paljon vuorovaikuttamaan myös. Olen myös opiskelijana vähän töiden ohessa Tampereen yliopistolla opiskelen ihmisten elinikäistä oppimista ja sitten myös ammatillisen opettajan pedagoginen pätevyys on tässä loppusuoralla vielä hetken verran. Täällä Ihana koiruudella on saanut pitää ilahduttavan monta luentoa jo ja tätä tämän iltasta onkin ollut super hauska koota. Ehkä osittain siksi, että meillä on tänään semmoinen aihe, joka toisaalta on niin kuin ihan päivittäinkin jo itselläni niin kuin, tarkastelussa tai läsnä ihan jo koiran omistajana, mutta sitten myös just asiakastyössä ja opettajana ja sitten myös tietysti erilaisia julkisia keskusteluja seuranneena tai seuraavana, niin paljon tulee pohdittua juurikin sitä kuumaa kysymystä, että mitä nyt on se eettisyys ja mitä on nykyaikainen koulutus. Ja onko tänään nykyaikainen koulutus niin sanotusti huomenna jo vanhentunutta vai missä vaiheessa se vanhenee. Niin tosi mielenkiintoinen aihe laitetaan tuolta teille näkyviin kanssa, että miten nyt sit on päätynyt koostamaan tätä sisältöä. Aika tuhti setti on tässä. Saa siis tosiaan kysyä siellä chatissa matkan varrella, että aika lailla tässä varmaan posotan menemään, mutta ehdottomasti erityisesti jos jotain epäselvyyksiä jää, niin heti vaan kysykää. Ja sitten niin kuin aina mun luennoilla, niin myös luennon jälkeen saa muuhun olla yhteydessä mitä tahansa kautta, jos haluaa vielä jotain luentoon liittyen kysyä tai keskustella. Mutta nyt olen tämän materiaalin koostanut niin, että ensin vähän tarkastellaan ylipäänsä just sitä, että mitä etiikka tai eettisyys on, eli mistä me varsinaisesti puhutaan. Ja sitten tämä ei ole niin kuin kouluttamisen luento, eli en tule suoraan kertomaan, että näin koulutat nyt asian koiralle, vaikka myös koirien kouluttamiseen liittyvien niin kuin termien äärellä ollaan ja paljon sitä kouluttamista käsitellään, mutta pyrin niin kuin eri näkökulmista kokoamaan sitä tietoa ja niin kuin ajatuksia paitsi kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin liittyen, josta sitten johdetaan eteenpäin siihen, että mitä itse asiassa esimerkiksi se koiralähtöinen koulutus on. Eli mitä kaikkia asioita meidän tarvitsee huomioida, jotta kaiken tämän seurauksena ehkä sitten tehdään niin kuin eettisesti hyviä ratkaisuja ja eletään ja oletaan sen koiran kanssa mahdollisimman eettisesti.
Ja toivon, että jokainen niin kuin omista lähtökohdistaan ja ehkä just siitä riippuen, että kuinka paljon tai vähän on ylipäänsä paneutunut näihin kaikkiin aiheisiin jo, niin saada enemmän tai vähemmän jotain oivalluksia tältä luennolta. Tai sitten ehkä jotain ajatuksen siemeniä siitä, että mitä voisi ehkä lähteä tämän setin jälkeen tutkiskelemaan eteenpäin tai mikä erityisesti sitten herätti kiinnostuksen. Mutta lähdetään aiheeseen. Eli eettisyys, ehkä tai todennäköisesti sana, jota moni varmasti on niin kuin paljon kuullut ja sitä markkinoinnissakin käytetään, että on niin kuin eettistä sitä sun tätä tai toimitaan eettisesti, mutta olisi myös aina hyvä niin kuin määritellä välillä, että mitä sillä varsinaisesti tarkoitetaan tai miten se näkyy esimerkiksi meidän toiminnassa. Ja etiikka on siis itsessään oikeaa ja väärää tutkiva oppi. Ja se on siis myös ihan oma tieteen alansa. Ja sillä tarkoitetaan niin kuin jollain lailla pohdittua tai just reflektoitua näkemystä oikeasta ja väärästä. Ja tämä oikea ja väärähän on nyt jo yksi esimerkiksi meitä ja koiria erottava tekijä, että meillä ihmisillä on kyky ajatella asioista, että nämä ovat oikein tai väärin ja muodostaa tämmöisiä mielipiteitä. Sitten ammattietiikka, niin sillä taas tarkoitetaan jonkun ammattialan niin kuin yhteistä näkemystä siitä, että millainen se ammatillinen toiminta on tai tulisi olla, mikä on oikeaa ja hyvää, tai mikä taas on semmoista, mitä olisi hyvä välttää. Ja ehkä tämä ammattietiikka niin juurikin sitten luo vähän sitä yleistä standardia siitä, että miten esimerkiksi nyt eläinten kouluttamisen alalla nähdään tällä hetkellä niin kuin eettisenä toimintana. Mutta sitten vielä tämä, jonka edessä varmasti eri elämän osa-alueilla jokainen on ollut tai tulee olemaan, niin tämä eettinen ongelma. Eli se, että kun mietitään, että mikä on hyvää tai mikä pahaa tai mikä on oikein ja väärin jollain tietyllä toiminnan alueella tai tietyssä tilanteessa, niin voidaan päätyä tämmöisen eettisen ongelman äärelle, joka yleensä muodostuu siitä, että meillä on jonkinlainen ristiriita kahden tai jopa useamman arvon välillä. Ja ihan niin kuin arkinen esimerkki voi olla vaikka se, että me ei esimerkiksi haluta, tai minä en halua, että mun koiraa pelottaa mikään asia, mutta sitten sillä esimerkiksi on joku semmoinen vaiva, vaikka korvatulehdus, niin mä en halua, että sitä pelottaa ja sattuu, ja tiedän, että tutkiminen vähän sattuu, niin joudun niin kuin miettimään, että pitää kuitenkin mennä lääkäriin ja tutkia, jotta saadaan hoidettua. Tai sitten ehkä vähän kinkkisempi jo, niin se, että tietyllä tavalla en halua, että mun koira koskaan olisi stressaantunut tai kokisi turhaa stressiä arjessa, mutta silti mulle esimerkiksi henkilökohtaisesti olisi hirveän tärkeää vaikka harrastaa sen koiran kanssa. Tai haluaisin, että koira on sellainen, että kaikki pystyisi silittämään sitä. Mutta jos koira ei siitä tykkää, niin vaan, että kumpi tässä nyt sitten on se niin kuin tärkeämpi tai olennaisempi asia huomioida. Mun tarpeet vai koiran tarpeet. Ja jos vielä niin kuin ihan pikkasen mietitään, että mikä ohjaa myös sitä, että mikä nyt on eettistä, niin meillähän on tietysti eläinsuojelulaki Suomessa. Ja siellä esimerkiksi on tämä lause siitä, että laki määrää, että ei saa aiheuttaa tarpeetonta kärsimystä eläimelle. Mutta sitten taas päästään siihen tulkinnan varaisuuteen, että mikä on niin kuin kenellekin tarpeetonta. Että onko tarpeeton kärsimys se, että eläintä viedään tilanteeseen eikä kysytä sen mielipidettä, että no haluatko nyt, että sulle tehdään niin tai näin. Onko se tarpeeton kärsimys, jos ei kysytä? Tämä on ehkä niin kuin yhdenlainen ääripää. Ja sitten se toinen, että onko joku, niin kuin ajatteleeko joku tarpeettomasta kärsimyksestä jossain tilanteessa niin, että jos ei vaikka sähköpannan käyttäminen riitä, niin laitetaan myös piikkipanta. Että siinä menee raja.
että olisi nämä kaksi samaan aikaan päällä. Eli mihin niin kun, paitsi tilannekohtaisesti, mutta myös sitten just arvopohjaisesti, niin mitä kukakin niin kun kokee sillä tarpeettomalla kärsimyksellä. Ja juuri se, niin kun varmasti jokainen niin kun voi siihen samaistua, että se on varmaan just myös se syy, miksi nämä ei ole helppoja keskusteluja, kun mietitään, että mikä on eettisyyttä. Ja siksikin ajattelen, että jokaisella on ihan se oma prosessinsa käynnissä siitä, että minkälaisia arvoja minulla on, mitä tiedän. Tullaan palaamaan muutamiin tutkimuksiin, mutta juurikin meidän päätöksiin vaikuttaa paljon se, että kuinka paljon tietoa mulla on jostain asiasta. Ja sitten se, että miten me päätetään sitä tietoa käyttää. Esimerkiksi se hyvin niin kuin, ihan ilmiselvä asia on se, että jos ajatellaan että rangaistukset, että kukaan ei halua rangaistuksia ja ne tuntuu epämiellyttävältä. Ja silti niitä käytetään. Niin se, että rankaisuja käytetään, niin se on niin kuin valinta. Ja mistä se sitten johtuu, niin sitten voi palata näihin ja miettiä, että niin kuin omalla kohdalla, että onko se, että oikeuttaa jostain. Ajattelee, että koska koiralla on katto pään päällä, niin minulla on oikeus myös sitten tehdä niin tai näin jossain tilanteessa. Tai mitä ikinä sieltä sitten niin kuin syiksi itse löytää. Mutta tämmöinen niin kuin alustus nyt tähän niin kuin sanaan eettisyys, mikä tuossa luennon otsikossakin oli. Haluan ihan vähän vilauttaa muutamia otteita juurikin tuon meidän eläintenkouluttajayhdistyksen eettisistä periaatteista. Nämä on ihan siellä kotisivuilla nähtävillä ja suosittelenkin, että käy ne lukemassa kokonaisuudessaan, niin tietää ehkä vähän just sitten, että mikä tällä hetkellä ohjaa Suomessa ammatikseen eläimiä kouluttavia. Tai oikeastaan eläinten kouluttaja, jos Suomessa ammattitutkinnon siihen käy, niin siitä valmistuu ikään kuin hyvinvoinnin ja käyttäytymisen ja kouluttamisen asiantuntijaksi. Eli se on tosi paljon muutakin kuin sitä kouluttamista. Ja sieltä mä nyt olen nostanut tämmöisiä asioita esimerkiksi, että aina koulutussuunnitelmaa esimerkiksi laadittaessa ja koulutustapahtumassa, niin eläimen terveydentila ja yksilölliset ominaisuudet tulee ottaa huomioon. Niitä ei siis voi ohittaa. Ja tämä tarkoittaa käytännössä myös just sitä, että eläintä niin kuin näkemättä, että miten joku asia juuri tälle yksilölle vaikuttaa, niin on mahdotonta sanoa, että mikä on niin kuin toimiva tai miten nyt tulisi tehdä. Eli tämmöiset, niin kuin, että naapurin koiralle tämä toimi, kokeile säkin, niin semmoiset ohjeet niin kuin heti on poissuljettu, jos jo ajattelee tätä yksilökohtaisuutta. Sitten siellä linjataan, että kouluttajan tulee valita tilannekohtaisesti aina eläimen kannalta mahdollisimman miellyttävä koulutustapa. Ja lisäksi siellä on just näihin asiakkaisiin liittyviä, että asiakkaat täytyy ymmärtää myös ja pystyä itse sitten toteuttamaan näitä kotona. Ja koulutustapa pitää hallita niin hyvin, että se ei aiheuta eläimelle kipua ja pelkoa. Sekin on hyvin selkeä sääntö. Ja pois sulkee tietysti sitten jo paljon niin kuin menetelmiä. Sitten koulutuksen täytyisi perustua ensisijaisesti toivotun käyttäytymisen vahvistamiseen, eikä väärästä käyttäytymisestä rankaisemiseen. Ja tämä on muun muassa se yksi syy, jos joskus ihmettelee, että vaikka jotain ongelmallista käyttäytymistä lähdetään niin kuin työstämään, niin mun kokemus ainakin on se, että monesti ehkä koiran omistajana ajattelee, että se prosessi menee niin, että saadaan esiin se ongelma ja sitten se jotenkin korjataan. Mutta niin se ei niin kuin mene tai niin ei oppimisen lainalaisuudetkaan toimi. Et jos lähdetään tällä korjausajatuksella, mikä on ehkä nyt, jos vähän niin kuin tässä meillä on rinnakkain nykyaikainen ja sitten perinteisemmät, niin perinteisesti hän on perustunut just käyttäytymisen muokkautuminen siihen, että on joku ongelma ja sitten me halutaan tämä käyttäytyminen pois. Ja me esimerkiksi heitetään sitä koiraa jollain kolinapurkilla, jotta se pelästyy eikä enää uskalla käyttäytyä. Eli me tukahdutetaan käyttäytymistä ja aiheutetaan sinne epävarmuutta
paitsi tilannetta kohtaan, mutta yleisesti myös ympäristöä kohtaan, ehkä ihmistä kohtaan. Me ei ikinä voida tietää, mihin kaikkeen se eläin ikään kuin ehdollistuu siinä tilanteessa, kun se kokee tämän epämiellyttävän asian. Ja se toinen juttu on sitten tietysti se, että se, jos me tukahdutetaan sitä käyttäytymistä, eli vaan niin kun sammutetaan tai poistetaan sitä oiretta, niin me ei koskaan tulla niin kun käsitelleeksi sitä, että miksi se koira käyttäytyi tietyllä tavalla. Että pelottiko sitä ja siksi se vaikka haukkui tai rähjäs. Tai turhauttiko sitä ja siksi se haukkui ja rähjäs. Ja tästä sitten palatakseni tuohon slaidin kohtaan, niin se nykyaikainen ja kestävä ratkaisu käyttäytymisen muuttumiseen on se, että me lähdetäänkin opettamaan koiralle jotain semmoista käyttäytymistä, mitä me haluttaisiin nähdä siinä tilanteessa sen sijaan. Ja sitten tehdään se koulutusprosessi niin hyvin ja eläimen niin kuin yksilökohtaisuus huomioiden, että me tullaan harjoitelleeksi siihen erilaisia tilanteita, erilaisia häiriöitä, erilaisia niin kuin mahdollisia tapahtumia, joita siinä tilanteessa voi olla. Jotta se, otetaan nyt vaikka esimerkki, niin konkretisoituu, että jos nyt on vaikka hihnassa ongelma, niin jos toive on, että koira pystyy rennosti kulkemaan meidän vierellä, niin me treenataan sitten paitsi vierellä kulkemista, mutta me treenataan sinne koirahäiriöitä, ihmishäiriöitä, liikehäiriöitä, me treenataan pieniä ihmisiä pyörillä tai potkupyörillä, skuutteja. Eli se prosessi on niin kuin, prosessi, joka täytyy niin kuin käydä tavalla tai toisella läpi, jotta saadaan sitä toivottua käyttäytymistä sitten sinne tilanteeseen jatkossa. Tuohon opittuun avuttomuuteen palataan vielä, mutta tämä myös, että koulutuksen ei tule saada aikaan eläimessä opittua avuttomuutta tai ylivarovaisuutta, niin se poissulkee myös niin kuin välittömästi esimerkiksi just rankasut, niin kuin positiiviset rankasut, eli epämiellyttävät välttämistä aiheuttavat seuraukset. Ja tuosta syiden tunnistamisesta puhuinkin jo äsken. Jos on joskus niin kuin pohtii sitä, että minkälainen kouluttaja on, niin kuin tekee nykyaikaisesti, niin siitäkin auttaa se, että jos käy lukemassa nämä periaatteet, niin tietää, että minkälaisia asioita siellä tulisi ottaa huomioon. Tosiaan kotisivulta löytyy nämä. Ja siellä löytyy myös sitten kouluttajalista, jossa on niin kuin yhdistyksen jäseniä, jotka on sitoutunut näihin sääntöihin. Hyvä. Tuosta. Sitten, miksi se tiedon päivittäminen on tärkeää? Niin mä oon vähän nostoja tehnyt eri tutkimuksista tässä matkan varrella, tulee tulemaan näitä. Niin semmoinen hyvin ymmärrettävä löydös on muun muassa tämä, että mitä vähemmän ihmisellä on tietoa tai myös opintoja, tässä tutkimuksessa oli sitäkin tarkasteltu, niin sitä todennäköisemmin turvaudutaan aversiivisiin menetelmiin. Ja nyt aversiivinen tarkoittaa siis juurikin välttämisperustainen. Eli rankaisu, voi sanoa tälleen puhekielessä. Sitten mielenkiintoinen. Ihmiset, jotka perustaa tietonsa lähinnä omaan, ja joskus se voi olla tosi pitkäkin kokemus, mutta ei ole kovinkaan kiinnostunut tietonsa päivittämisestä, niin antaa hyvin todennäköisesti rankaisuihin perustuvia neuvoja. Ja tämä onkin just yksi, voiko sanoa niin kuin hieno asia, mutta myös haaste tällä hetkellä, kun tutkimusta tehdään ihan valtavasti, tulee niin kuin päivittäin julkaistaan, niin koko ajan pitäisi myös niin kuin olla hereillä ja avoin sille, että uutta tietoa saadaan. Ja jos mä ajattelen, että mä oon opettanut nyt ehkä, onko mä opettanut 5 vai 6 vuotta tällä hetkellä, niin mähän päivitän munkin luentoja ihan koko ajan. Ja 5 vuotta sitten on opettanut jotain, mistä tiedetään paljon enemmän tänä päivänä. Ja johtaa myös erilaiseen toimintaan tänä päivänä. Niin sekin on niin kuin yksi. Myös kun miettii sitten eri kouluttajia, että se, että
että se, että on valmistunut vaikka joskus 10 tai 15 vuotta sitten, niin jos ei ole jatko-opiskellut, niin on todennäköisesti hyvinkin niin kuin paljon aukkoja siinä tietojen päivittämisessä. Sitten tämä, joka on myös mielenkiintoinen, että suurin osa meistä ihmisistä, niin me tunnistetaan iloinen koira niin sanotusti vähän niin kuin, oppimattakin. Totta kai me on se opittu jossain vaiheessa niin kuin lapsena, että miltä näyttää iloinen koira. Mutta sitten tämmöinen hankittu, opittu tieto ja taito vaikuttaa meidän kykyyn tunnistaa esimerkiksi pelkoa. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että jos ei tunnisteta pelkoa, niin me ei myöskään tunnisteta, jos me aiheutetaan sille koiralle jotain, jota se pelkää. Eli on hirveän tärkeää niin kun opetella sitä elekieltä, opetella, miltä näyttää, kun eläimellä on joku tunnetila, mitä me tietysti niin kun parhaan arvion mukaan yritetään tulkita. Ja tämä on ehkä just yksi syy, miksi vahingossakin saatetaan käyttää niitä rankaisuja ihan niin kuin, vaikka ei tarkoiteta. Niin se, että jos me ei tunnisteta eläimessä erilaisia niin kuin, tunteita, tai sitä, että jos sitä jännittää tai stressaa, niin voi olla, että ihan sen takia sit vahingossa tullaankin altistaneeksi sitä koiraa kaikelle epämiellyttävälle. Ja se sitten, että miksi rankaisut on niin kuin tosi yleisiä edelleen ja miksi niihin turvaudutaan herkästi, niin sitä voi sitten niin miettiä. Siinä on monia syitä varmasti. Mutta yksi on se, että niistä tuli ikään kuin, niin kuin yhteiskunnallisesti hyväksyttäviä ennen kuin tutkittiin niiden vaikutuksia sen enempää, etenkin pitkäaikaisvaikutuksia. Koska sehän on just yksi asia, mikä myös liittyy niihin, että rankaisu voi olla tosi tehokas siinä hetkessä ja muuttaa vaikka koiran käyttäytymistä just sillä tavalla, niin kuin me toivotaan. Esimerkiksi se, että koira rupeaa hillumaan tai rähisemään jossain hihnassa, niin meiltä ihmiseltähän häviää hallinnan tunne silloin. Ja hallinnan tunne on meille, niin kuin muillekin eläimille, hyvin tärkeä. Niin se on tosi luonnollista, että me toimitaan miten vaan, jotta meille palautuu se hallinnan tunne. Eli esimerkiksi rääkästään tai nykästään tai suututaan tai mitä tahansa. Ja koira saattaa lopettaa käyttäytymisen. Eli koira haluaa, että loppuu se epämiellyttävä, mitä ihminen siinä tekee sillä hetkellä. Ja tämä käytösmuutos siinä koirassa antaa meille tietysti, niin kuin valitettavasti voi sanoa koiran näkökulmasta, sen semmoisen niin kuin onnistumisen kokemuksen siitä, että tämä toimi, sain hallinnan tunteen takaisin. Mutta sitten, jos mietitään, että mitä koira siinä tilanteessa on oppinut, niin pahimmassa tapauksessa me on esimerkiksi, jos siellä on ollut vaikka pelko taustalla, niin me on vaan tehty siitä tilanteesta vielä paljon pahempi, mutta se näkyy ehkä vasta seuraavan kerran, kun kohdataan samantyyppinen tilanne, tai vaikka se tietty koira, jos se nyt oli koirasta johtuvaa. Eli rankaisujen vaikutukset saattaa just tulla viiveellä, näkyä viiveellä. Joo. Ja sitten yksi, mitä mä itse ajattelen just tosi tärkeänä ja miksi on niin tärkeää, että sitä tietoa jaetaan ja että ihmiset haluaa oppia ja käy koulutuksissa ja webinaareissa, on se, että minä vaikka päätän, että en enää käytä rankaisuja, niin sehän ei automaattisesti anna mulle sitä taitoa toimia jotenkin muulla tavalla. Ja niin kuin sanoin, niin esimerkiksi positiivisen vahvistamisen hyödyntäminen niin, että pystyy sen koko prosessin menemään läpi, niin ei se ole ihan tosta noin vaan. Että sitä pitää harjoitella. Ja mun pitää niin kuin tehdä töitä sen eteen, että opin sitä. Ja rohkeasti niin kuin lähteä tietysti sit kokeilemaan kanssa. Mutta se on ehkä just yksi, niin kuin, mihin onneksi myös nyt ollaan pikkuhiljaa niin kuin havahduttu. Että ei voi vaan sanoa, että älkää niin kuin käyttäkö rankaisuja, vaan täytyy myös sitten suoltaa sitä tietoa, että no mitä sitten sen sijaan. Ja siksikin on mahtavaa, että on tosi paljon vaihtoehtoja tällä hetkellä olemassa. On paljon niin kuin
On koirakouluja, on yksityiskoulutusta tekeviä kouluttajia, ja nytten kaikki nämä webinaarit sun muut, niin nyt on niin kuin mahdollista aika helpostikin saada sitä ajantasaista tietoa. Joo. No jos nyt niin kuin tässä vaiheessa vähän kiteyttää sitä, että mitä se koira niin kuin lähtenyt, tai mitä nykyaikainen koulutus on, niin, ja ehkä mitä tulisi oppia, jotta sitä voi toteuttaa, niin mä ehkä sanoisin, että se on esimerkiksi juurikin, että me otetaan eläimen tunnekokemukset huomioon, me huomioidaan yksilölliset mieltymykset, sitten me mietitään sitä koiran elämää ja niin kuin kokonaisvaltaista hyvinvointia, että asiat ei ole erillisiä toisistaan. Ja sitten se, mikä on ehkä niin kuin kovin rasti myös se, että se ei ole enää niin kuin ihmiskeskeistä. Eli me opetellaan laittamaan sen koiran kokemukset meidän omien tarpeiden tai kokemustoiveiden edelle. Ja ajattelen, että se liittyy ehkä just myös siihen, että kun meillä on niin hirveän iso valta-asema siihen koiraan ja ollaan otettu se koira, niin ei pitäisi nykyään enää olla hyväksyttävää altistaa sitä koiraa asioille, jotka ei ylläpidä tai lisää sen hyvinvointia. Tai sitten jos altistetaankin, niin se ei ole ok, ettei huomioida sitä, että jos sitä pelottaa tai jos sillä on tunne, kun se turhauttaa tai näin, niin meidän tulisi reagoida. Ja tämähän on nyt just keskustelu tämä, että ihmislähtöisyys vai koiralähtöisyys, niin mitä on käyty, esimerkiksi nyt varmasti monelle tuttu suojelukoirakohu, niin on pari vuotta tässä pyörinyt. Mutta kyllä sitten fakta on se, että näitä epäkohtia ja just tätä ihmiskeskeisyyttä ennen koiralähtöisyyttä, niin kyllä sitä löytyy ihan tosi paljon niin kuin muualtakin. Että ajattelen, että ihan jokainen voi niin kuin miettiä, että mikä se oma tämänhetkinen ajatus siinä on ja mitä minä voin tehdä. Niin kuin, mikä minun seuraava steppi on, että ajattelen koiralähtöisemmin asioita. Ja sitten hevospuolella on just niin kuin hienoja esimerkkejä siitä, että kun on niin kuin tunnistettu ja tunnustettu, että hei, että tässä on vähän nyt ongelma, että ei ole ihan huomioitu aina näitä eläimiä, niin siellä rupeaa myös sitten niitä muutoksia tapahtumaan, eli toimintaa. Sen pitää näkyä jotenkin toiminnassa, sen muutoksen. Ja sitä tietysti nyt odotellaan sitten koirapuolelle myös niin kuin kuuta nousevaa, että se rupeaa näkymään toiminnassa. Yes. No, vähän sitten hyvinvoinnista ihan just siksi, että oppiminen, eli kouluttaminen, niin sen aikaiset asiat vaikuttaa eläimen hyvinvointiin. Mitä suurimmassa määrin. Ja niin kuin sanoin, niin lähtökohdan kouluttamiselle pitäisi olla se, että sen tulisi ylläpitää tai lisätä eläimen hyvinvointiin. Jos ei se tätä tee, niin sillä ei pitäisi kyllä miettiä, että onko nyt niin kuin perusteltua tai eettistä kouluttaa tätä asiaa. Ja tässä on seura- ja harrastuseläinten neuvottelukunnan määritelmä. Löytyy muun muassa tuolta eläintieto.fi-sivustolta tämä. Niin määritelmä hyvinvoinnista. Ja tässä hyvin yksiselitteisesti sitten sanotaan, että eläimet on tuntevia yksilöitä, ja näin ollen perustellusti voidaan myös väittää, että niillä on oikeuksia. Ja eläimen oikeudet, jos ajatellaan meillä vankeudessa olevia eläimiä, kuten koirakin on, niin se tarkoittaa, että meillä ihmisillä on velvollisuuksia sit näitä eläimiä kohtaan, jotta niiden oikeudet täyttyy. Ja jos katsotaan, niin täällä tämä oikea alakulman pallero on ehkä se perustaso, eli on koirallakin oikeus hyvään terveyteen ja toimintakykyyn. Tarkoittaa, että siellä ei olisi kipua, ei tuntisi nälkää tai janoa, eli ihan hyvinkin perustarpeiden äärellä ollaan. Sitten ylin pallero, oikeus lajinmukaiseen käyttäytymiseen ja elinympäristöön, niin koira saisi tehdä sille tärkeitä juttuja, koiramaisia asioita, eli lajityypilliset käyttäytymistarpeet ja sen sellaiset. On lepopaikkoja, jossa tykkää nukkua
ja niin edelleen. Ja nämä kaksi palleroa niin kuin luo vasta ikään kuin sitä perustasoa siitä, että jos nämä kaikki on hienosti kunnossa, niin hyvinvointi ehkä pystyy jollain lailla niin kuin sillain ylläpitämään, mutta ne ei vielä lisää erityisesti sitä hyvinvointia. Josta päästäänkin sitten tänne vasemman alakulman palleroon, joka onkin nyt sitten se niin sanotusti korkein taso, ja se sanoo, että eläimellä olisi oikeus hyvään kohteluun sekä positiivisiin tuntemuksiin ja kokemuksiin. Eli ei riitä, että on niin kuin puute esimerkiksi huonosta kohtelusta, vaan hyvinvointiin tarvitaan sitä, että me koetaan positiivisia tuntemuksia. Tässäkin on ihan pystyy itseensä niin kuin, tai samaistumaan omaan hyvinvointiin. Ja tämä pallero myös sitten just yksilökohtaistaa hyvin pitkälti sen hyvinvoinnin. Eli yksilöillä on erilaisia mieltymyksiä ja eri asiat tuo mielihyvää, niin siitä ei päästä eroon. Ja se on nimenomaan juurikin myös sitä nykyaikaisuutta, että me ymmärretään se yksilökohtaisuus eri asioissa. Mutta joo, eläimillä on siis oikeus tulla kohdelluksi semmoisella tavalla, joka tukee hyvinvointia. Ja tätä tulisi sitten tarkastella lisäksi sekä lyhyellä aikavälillä, mutta myös pitkällä aikavälillä. Ja meidän näkökulmasta tämä tietysti tarkoittaa sitä, että ymmärretään myös se, että hyvinvointi ei ole joku asia, joka joko on tai ei ole, vaan se on niin kuin jana, joka elää. Ja se on ihan luonnollistakin, että välillä on niin kuin enemmän hyvinvointia ja välillä saattaa mennä jopa pahoinvoinnin puolelle, jos siellä on jotain sairautta tai kipua tai tällaista. Niin sekin on niin sanotusti ihan ok tai niin kuin luonnollista, kunhan sen tiedostaa ja huomaa ja tekee toimia, jotta päästään taas sinne hyvinvoinnin lisäämisen puolelle. Ja sitten tästä vielä sellainen, että tämä määritelmä ei niin kuin periaatteessa katso aikaa ja paikkaa. Eli tämän tulisi niin kuin johtaa sitä meidän tekemistä siinä arjessa, mutta myös ehkä harrastuksissa tai työtehtävissä. Niin nämä samat oikeudet pätee koulutustilanteissa. Eli tuetaan hyvinvointia, eikä päinvastoin. Ja sitten toinen vinkki, Eläinten hyvinvointikeskus juuri julkaisi semmoisen uuden oppaan oppimisen ja kouluttamisen termeistä muistaakseni, mutta siellä on tosi paljon myös just hyvinvointiin liittyvää asiaa, löytyy niiden kotisivuilta. Niin siellä oli siinä alussa hyvin jotenkin oivallisesti mainittu, että tämä väkivaltainen kohtelu on just aina valinta, ja jos se tuntuu välttämättömältä tai ainoalta vaihtoehdolta, niin silloin on kyllä syytä perehtyä enemmän eläimen hyvinvointiin ja oppimiseen. Ja kohta vielä näytän toisen kuvan, mistä tämä käy myös hyvin selville. Ehkä vielä tuosta yksilökohtaisuudesta ja just yritän niin kuin sitoa tätä just tähän nykyaikaisuuteen tai siihen, että mikä on niin kuin muuttunut. Nyt en osaa määritellä, että missä se muutos on tullut, mutta jos ajatellaan nyt niin, että on vähän sitä vanhakantaista ajattelua ja sitten on nykyaikaista, niin ehkä yksi muutos, mitä itse ajattelen, niin on se, että koiraa ei enää nähdä semmoisena yksilönä, jolle me just tarjotaan katto pään päälle ja koiran sitten tarvitsisi sopeutua siihen meidän olemiseen ja olla jotenkin niin kuin kiitollinen siitä, mitä sille tarjotaan. Vaan päinvastoin niin me ymmärretään, että me on valittu ottaa se koira meidän elinympäristöön ja meidän vastuulla on myös sit pitää huoli just siitä, että sillä on edellytykset onnelliseen elämään. Ja että se pystyy kokemaan turvaa erilaisissa tilanteissa, pystyy ennakoimaan eri arjessa tapahtuvia asioita. Ennakointi tuo turvaa, turvallisuuden tunnetta. Ja jos pystyn ennakoimaan, niin mun ei tarvitse stressata asioita. Eli rutiinit on yksi, mitä voi huomioida. Ja sitten se, että opetetaan toimintatapoja, jotka varmistaa sen, että se suhtautuu myönteisesti erilaisiin tilanteisiin. Ja jos ehkä joskus, ja edelleenkin on ihan ok ottaa koira myös niin kuin omaa hyvinvointia lisäämään, ja siihenhän perustuu myös se, että
että me ollaan niin kuin suunnilleen kumppanuuslajeja, että saa ottaa myös itsekkäistä niin kuin näkökulmista sen koiran, mutta ennen kaikkea se ajatus pitäisi olla nykyään siinä, että mitä tarjottavaa minulla on sille koiralle, kun se tulee meidän kotiin. Eli miten koiran hyvinvoinnista, miten se varmistetaan. Yes. Sitten pikkuhiljaa sinne oppimisen puolelle. Taas määritellään. Oppiminen on sitä, että eläin muuttaa käyttäytymistään, ehkä kokemusten perusteella tai ehdollistuu erilaisiin asioihin, tai sitten kouluttamisen seurauksena. Eli se on käyttäytymisen muuttumista. Ja sehän nyt sitten on vaikka se, mitä me voidaan myös kutsua kouluttamiseksi. Mutta se, mistä puhuin, että näytän vielä, mihin liittyy tämä, että se rankaisu, kajoava rankaisu ei ole niin kuin ihan heti vaihtoehtona, niin liittyy tämmöiseen tämä on tällä hetkellä hyvin yleinen kaavio siitä, minkälaisessa järjestyksessä olisi hyvä lähteä miettimään, kun tavoitteena on muuttaa käyttäytymistä jotenkin. Eli tämä käy läpi niin kuin vähiten rajoittavia, positiivisia vähiten rajoittavia ja tehokkaita menetelmiä muuttaa koiran käyttäytymistä. Tai eläimen kuin eläimen. Ja tämä on nyt, niin kuin varmaan ehkä jo huomaa, niin tämä on myös vähän toistoa tuosta hyvinvoinnin määritelmästä. Eli ihan ensimmäiseksi aina, kun me lähdetään täältä hurruttelemaan autolla, niin ensimmäinen exitti on hyvinvointitekijät. Ne tulee tarkistaa, onko siellä jotain, joka selittää sitä käyttäytymistä. Ja sitten voin kertoa, että jos koira siellä on ongelmallista käyttäytymistä, kuormitusta arjessa, stressiä sun muuta, niin ihan todella usein se niin kuin primääri syy sille, miksi käyttäytyminen on lähtenyt muuttumaan, niin se saattaa löytyä jo täältä ekasta exitistä, jolloin niin kuin, menestyksekkään ikään kuin käyttäytymisen muuttumisen kannalta me ei voida ohittaa tätä. Ja tämä on myös se, että jos joskus just miettii, että kouluttajana kysyy hirveästi taustatietoja, niin joskus voi just olla niin, että joku arjen asia, mitä ei itse ole edes ajatellut, että tämä liittyy mitenkään nyt tähän asiaan, tyyliin, että mitä mun koiran niin kuin nukkumisella on tekemistä sen kanssa, että se rähisee hihnassa. Niin kas kummaa se voi olla, että jos siellä on levon puutetta, riittää ihan vaan se, että on vaikka vähän hektinen arki, ei pysty lepäämään, tai on vaikka yksinolohaastetta, että ei lepää yksin ollessa, niin se voi olla univaje, joka saa vähän herkäksi, ja sitten riittää pienikin ärsyke, niin sieltä tulee jo reaktioita. Ja kipu sitten tietysti toinen ihan tosi tärkeä asia kartoittaa. Ja valitettavan paljon siis on kipukäyttäytymistä koirilla. Tiedoksi, jos joku ei ole sitä ajatellut, niin se on aina semmoinen, mitä tulee pitää yhtenä vaihtoehtona myös. Mutta jatketaan matkaa. Toinen exitti on sitten edeltävien vaikutteiden järjesteleminen. Ja se tarkoittaa siis sitä, että koska käyttäytyminen muuttuu aina jotenkin niin kuin ympäristön erilaisista vaikutteista, niin voidaan yrittää tunnistaa ja ehkä muokata sitä. Että jos huomataan, että tämä asia, tämä muutos vaikka ympäristössä aiheuttaa sitä käyttäytymistä, niin mun täytyy huomioida joko niin, että jos voin poistaa tämän asian, otetaan vaikka koirahau, niin voi olla, että voin vaikka verhoilla auttaa, että koira ei näe sitä asiaa, miksi se rupeaa haukkumaan. Mutta voi olla, että jos se ei auta, niin sitten täytyy tietysti niin kuin jatkaa matkaa ja miettiä, että miten me saadaan Joo, ja tuohon voisi myös liittyä se, että pyritään jo alkujaan miettimään ympäristöä ja mä laitan videon pois, kun toi herjaa vähän yhteyttä. Ympäristöä sillä tavalla, että miten meidän ympäristön valinnat tukee mahdollisimman hyvin sitä, että koiralle ei edes ilmene epätoivottua käyttäytymistä.
että vaikka just ihan sisätiloissa, ja muutama ennakkokysymys oli tullut liittyen niin kuin lapsiperheeseen ja koiraan, tai lapsen ja koiran suhteeseen, niin just se, että miettii, että minkälaisia esimerkiksi just niin kuin portteja tai koiran omaa tilaa, mitä tämmöistä voi pohtia ja suunnitella ja käydä niin kuin lastenkin kanssa läpi niin, että ei tuu sitä tilannetta, jossa konflikteja vaikkapa tulee, vaan että siellä on aina olemassa ne rutiinit ja koira tietää jo, että tämä on oma paikka ja tämä on lepojuttu ja niin edelleen. Ja välillä törmää siihen, että niin kuin joku on sanonut, joku asiakas, että tuntuu ihan epäonnistuneelta, että jos mä nyt vaan laitan vaikka koiraportin 2 huoneen väliin, enkä onnistu niin kuin jotenkin kouluttamaan tätä koiraa vaan rauhalliseksi tässä, vaikka leikitään tai on kaverisynttärit tai meillä on vaikka vieraita, niin se ei missään nimessä ole siis mitään epäonnistumista, vaan se on suurta viisautta miettiä sitä elinympäristöä niin, että koiralla olisi mahdollisimman helposti hyvä olla ja mahdollisimman helppo käyttäytyä niin kuin me toivomme. No sitten se 3. eksitti on positiivinen vahvistaminen. Eli tämä tarkoittaa nyt sitä, että opetetaan niitä taitoja, mitä toivotaan ja halutaan nähdä. Ja toivotaan siltä koiralta, niin lähdetään ihan opettamaan. Ja palataan vielä sitten noihin vahvistamiseen vähän myöhemmin. Sitten yhden tuommoisen töyssyn takana on sitten jo semmoinen, mitä kutsutaan erillisvahvistamiseksi. Eli tämä tarkoittaa sitä, että niin kun saattaa ilmetä sekä sitä epätoivottua käyttäytymistä, mutta myös jotain muuta käyttäytymistä. Ja sitten vaan aina päätetään palkata sitä toivottua, vaikka sitä epätoivottuakin siellä ilmenee. Niin se voi joskus olla ihan ok, mutta sen pitää jo vähän niin kuin miettiä, että onko tämä fiksua, koska se epätoivottukin siellä sitten niin kuin jyllää. Eli vaikka joku haukkuminen voisi olla tästä hyvä esimerkki, että jos ajatellaan, että kehutaan tai palkitaan koiran, kun se on hiljaa, mutta se myös haukkuu aina välillä ja siitä ei välitetä, niin se voi olla, että jos se nyt vaikka haukkuu jotain turhautumista tai muuta, niin se ei niin kuin johda mihinkään tämä tämmöinen lähestymistapa. Mutta sitten varoituskolmion takana on sitten jo esimerkiksi just sammuttaminen tai epämiellyttävien asioiden poistaminen tilanteesta tai sitten miellyttävän asian poistaminen niin, että se eläin ehkä siitä saattaa vähän turhautua, jos se ei saakaan jotain, mitä se haluaa. Eli vähän niin kuin lähdetään kiristämään sitä. Ja nämä on töyssyn ja varoituksen takana siksi, että näillä on kaikilla niin kuin välittömästi jo negatiivisia tuntemuksia tulee, ja jotkut lievemmin ja jotkut vahvemmin, mutta joka tapauksessa ollaan jo niin kuin vaaravyöhykkeellä siihen, että ei enää olla niin kuin miellyttävien tunteiden kanssa tekemisissä. Ja sitten siellä on jo stop-merkinkin ja puomin takana se positiivinen heikentäminen, eli se, että rankastaan koiraa jostakin käyttäytymisestä. Ja tämä nyt just aika kivasti niin kuin myös visualisoi sitä, että etenkin jos on äkkipikainen, niin tuntuu hyvältä se, tai niin kuin loogiselta ratkaisulta se rankasemisen, mutta sitten jos tarkastelee tästä näkökulmasta ja pystyy rauhoittumaan ja miettimään fiksusti, niin täällä on tosi paljon muita juttuja, mitä voi ensin lähteä kokeilemaan. Ja sitten jos yhtäkkiä päätyykin vaan suoraan tuonne viimeiseen kohtaan, niin on kyllä aikamoinen kaahailija. Tulisikohan tästä nyt jotain muuta vielä? No ehkä tästä voi vielä sen sanoa, että tässä myös hyvin näkyy se, että mitkä asiat vaikuttaa siihen koiran käyttäytymiseen. Eli just se, että meillä ihmisillä saattaa olla tapana selitellä koiran käyttäytymistä asioilla, jotka ei ole joko mahdollisia, että koira ei pysty tuntemaan vaikka semmoisia tuntemuksia, tai ne on jotenkin epäolennaisia. Että jos vaikka, jos koira ei tänään kiinnosta treeneissä, niin saatetaan todeta, että sillä on vaikka joku asenneongelma treenejä kohtaan, tai
tai se jotenkin kostaa meille sitä, että se oli nyt yksin koko päivän, niin ensinnäkään se ei pysty tuntemaan semmoista tunnetta kuin koston tunne, ja toisekseen niin ne syyt sille käyttäytymiselle löytyy yleensä esimerkiksi siitä, että onko sillä ollut vaikka näissä perustarpeissa jotain ongelmaa, onko sillä ollut epämiellyttävää, onko sen tarpeet patoutunut, että ei olla niin kun, se ei ole päässyt päivän aikana vaikka tarpeeksi tekemään mielihyvää tuottavia asioita, niin se voi olla, että ne purkautuu tavalla, joka on kaikkea muuta kuin, että sitä kiinnostaisi nyt olla meidän kanssa tässä jotenkin kontaktissa ja oppia uusia juttuja. Ja tämmöinen ilmiö on siis hyvin tyypillinen ja on just se, että kun me ei voida niin kuin ohittaa juuri niitä perustarpeita, tai jos ohitetaankin, niin saatetaan niin kuin löytää itsemme tämmöisistä ongelmakohdista, ja silloin sen sijaan, että yritetään keksiä syitä käyttäytymiselle, niin mennään ja pohditaan ihan oikeasti, että mitä siellä voisi olla koiran näkökulmasta nyt ne syyt. Joo. Tuli mieleen yhtenä esimerkkinä vielä vaikka se, että moni saattaa niin kuin yrittää välttää, että koira saa haistella vaikka koulutushallissa, jos treenaa vaikka jotain lajia. Ja sitten niin kuin koko ajan tsemppaa sen kanssa, että se ei haistele se koira, vaan pysyy kontaktissa. Niin siinä on niin kuin yksi iso ristiriita, että se voi olla, että koiralla on hirveä tarve tutkia sitä ympäristöä, ja että se ei pysty keskittymään mihinkään muuhun ennen kuin se on saanut tutkia. Mutta sitten jos me ei anneta, niin siinä on niin kuin hirveän iso ristiriita. Ja nopeinta tie niin kuin, kivaan treeniin voi olla se, että se saisi vaikka ensin tutustua ja haistella ja katsoa, että mitäs täällä tänään. Joo. Jaha. Noin. Sitten vielä yksi tämmöinen kuva, joka aina välillä ilmestyy somessa eteen. Hirveän hyvä piirros, jonka ydinasia on oikeastaan se, että koska tällä hetkellä on niin paljon kokemuksia siitä, että voidaan kouluttaa ties mitä villieläimiä positiivisella vahvistamisella ilman rankaisuja tekemään ties mitä monimutkaisia juttuja, asioita, joita ei rankaisuilla edes voi niin kuin kouluttaa, niin me varmaan myös voidaan oppia kouluttamaan meidän koiria ilman pakkokeinoja. Ja näitä löytyy ihan hirveästi kaikkia videoita, jos haluaa katsoa YouTubesta tai jostain eläintarhassa tietysti paljon näitä tehdään, niin voi katsoa. Sitten voi toki käydä eettistä keskustelua siitä, että eläintarhassa, miten se on, mutta fakta on kuitenkin se, että siellä ollaan ihan edelläkävijöitä, niin kuin esimerkiksi just omaehtoisuuden ja positiivisen vahvisteen käytössä eläinten kanssa. Sieltä hyvää esimerkkiä, jos puhutaan niin kuin hyvistä eläintarhoista, semmoisista, josta kiinnostaa oikeasti eläimen hyvinvointi ja stressittömyys. Mutta miksi sitten kaikki eläimet voi oppia? Niin se johtuu tästä, että siellä on hyvinkin tämmöiset simppelit tai primitiiviset järjestelmät, että jos hengissä pysyminen on yksi tärkeä juttu, joka ohjaa toimintaa paljon, niin sit siitä seuraava taso oikeastaan on tämä, että tavoitellaan miellyttäviä asioita ja sitten vältetään epämiellyttäviä asioita. Ja niitä epämiellyttäviä lisäksi sit pyritään ennakoimaan niin, että hyvin nopeasti koira oppii, että mikä asia on johtamassa siihen, että kohta ehkä on epämiellyttävää. Ja sekin liittyy tietysti tähän henkiin jäämiseen, että uhka pitää ottaa tosissaan. Tähän tavoitteluun liittyy myös iso osa koiran niin kuin näistä lajityypillisistä tarpeista. Ja esimerkiksi just ruoanhankintakäyttäytyminen, se, että koira pääsisi tekemään paljon niin kuin tämmöistä tavoittelukäyttäytymistä, niin lisää muun muassa dopamiinin eritystä, joka sitten taas lisää sitä mielihyvän tunnetta ja on hyvinvointia edistävää. Ja sitten vielä voi erotella sen, että niin kuin tavoitteluvaiheessa sitä dopamiinia erittyy, mutta sitten kun nautitaan siitä
mitä on tavoiteltu, etsitty vaikka, niin sitten siellä rupeaa serotoniinikin vielä virtaamaan. Ja se on sitten erilainen, mutta yhtä tärkeä mielihyvä hormoni ja välittäjäaine sekin. Ja nämä tämmöinen tavoittelukäyttäytyminenkin on niin kuin asia, minkä pitäisi olla osana sitä arkea jatkuvasti ja tarpeeksi tiheästi, sillä ne kokemukset on aika niin kuin, lyhytkestoisia loppujen lopuksi. Eli päivittäin tarvitsisi näitä tarkastella. Ja toi tavoittelu on myös esimerkiksi just ongelmanratkaisua. Eli koulutustilanteessa on myös tämä tavoittelukäyttäytyminen ilmiönä läsnä, etenkin, tai voi sanoa jopa jos siihen liittyy se, että se eläin saa yrittää niin kuin ratkaista jonkinlaista koulutuksellista pulmaa. Mistä minä saan tuon ihanan, minua motivoivan palkkion? Ja tähän esimerkiksi just liittyy se, että moni koira paljon mieluummin tekee niin sanotusti töitä sen ruoan eteen, kun syö sen vaikka suoraan kiposta, koska mielihyvän kannalta, ja jos ajattelee luonnossa eläviä tai vapaana eläviä koiraeläimiä, niin suurin osa menee siihen etsimiseen ja tavoitteluun, ja sitten aina joskus pääsee nauttimaan myös sitä löydöksestä, mutta se hyvinvoinnin kannalta olennainen on se tavoittelukäyttäytyminen. Ja voi ihan testata. Jotkut koirat jo syö heti kupistakin, mutta etenkin jos vähänkään on niin kun antanut koiralle oppimisen mahdollisuuksia virikkeisiin, niin sitten jos laittaa jonkun virikkeen ja ruokakupin vierekkäin, niin iso osa koirasta valitsee mieluummin niin kuin virikkeisesti ruoan syömisen, kuin että se syö sen siitä kupista suoraan, mikä voisi tuntua meille ihmisille. Etenkin jos ei tykkää hirveästi kokata, niin kuin itse, niin mähän aina valitsen mieluummin valmiin annoksen, kuin se, että mä rupeisin tekemään jotain sen eteen, että saisin ruokaa. Mutta näin ei siis koirilla ole. Joo. Tuohon muuten liittyy semmoinen tutkimus on tehty siitä, että tuohon dopamiinin eritykseen, että sitä erittyy vielä niin kuin enemmän, mikäli koira kokee, että se palkka on odotettua suurempi. Ja sitten taas vähän vähemmän erittyy, jos se kokee, että se palkka onkin niin kuin pienempi kuin mitä se oletti. Tämmöinen knoppitieto. Mutta sitten tuohon välttämiseen, niin siihen liittyy sieltä puuttuukin toi nuoli, joo. Tuossa ennen mielihyväsanoja ja stressiä pitäisi olla nuoli. Mutta välttämiseen niin liittyy stressihormonit ja jos koira joutuu tuommoista välttämiskäytöstä usein tekemään, niin tarkoittaa, että siellä on usein stressiä, niin negatiivista stressiä, joka sitten johtaa pahimmassa tapauksessa krooniseen stressiin. Ja sillä taas on kaikenlaisia eri seurauksia, kuten voi olla just niin kuin ihan fyysisiäkin seurauksia, kuten just vastustuskyvyn heikkeneminen, sairaudet, tämmöiset, resilienssi, kaikki tämmöinen. Ja ongelmakäytösten niin kuin synty on pitkälti myös just stressiin liittyvää. Et stressaantuneena kaikki on paljon kireempää ja inhottavampaa ja herkempää. Sitten ehkä näistä voi sanoa sen, että just niin kuin niihin hyvin primitiivisiin asioihin liittyy se, että heti jos se koira kokee uhkaa tai niin kuin, että on mahdollinen vaara nyt tässä, niin se hyvin niin kuin, silleen välittömästi pärähtää sinne välttämisjärjestelmän puolelle. Ja siksi olisi niin hirveän tärkeää, että me otetaan tosissaan ne koiran tunnekokemukset, eikä ajatella, että no, tämä on nyt tämmöinen pelokas koira tai arka koira, että se nyt on aina tämmöinen. Ei, vaan mitä me voidaan tehdä, jotta se ei koe tässä tilanteessa pelkoa tai epävarmuutta. Ja siihen on kyllä ratkaisuja. Ja muutama niitä kohta katsotaankin. Sitten vielä tuosta välttämisestä se, että myös niin kun asiat, kuten vaikka nälän tunne tai laumasta eristäytyneisyyden tunne, niin ne on myös asioita,
jotka niin kuin ikään kuin motivoi koiraa siinä mielessä, että niitä halutaan välttää. Eli se, että koira esimerkiksi on tosi nälkäinen tai niin kuin edelleenkin jossain kyllä törmää ohjeeseen, että jättää koiraa syöttämättä ennen koulutusta, jotta sillä on korkeampi motivaatio, jotta se on niin kuin nälässä. Mutta nälkä epämiellyttävänä tunteita, mistä halutaan eroon, niin hyvin todennäköisesti on stressitekijä koiralle, jolloin vaikka koira oppiikin ja me käytetään sitä ruokaa siinä koulutustilanteessa, niin voi olla, että se ei yhtään lisää ikään kuin mielihyvä asioita, tai että siellä ei välttämättä ehkä dopamiinia erity, vaan se ainoastaan niin kuin, tyydyttää sen perustarpeen, eli että nälän tunne lähtee pois. Ja siksi niin kuin päivitetty versio tästä ohjeesta on se, että ei missään nimessä niin kuin nälätetä koiria ennen koulutusta tai mitään eläintä, vaan sen sijaan voidaan toki niin kuin miettiä, että annetaan vaikka vähän pienempi annos, mutta se ei saisi perustua siihen, että siellä on niin kuin nälän tunne, motivaatio. Ja siihen liittyy myös sit just se, että jos siellä on inhottava tunne kehossa ja siellä on stressi, niin se tulee heijastumaan väistämättä siihen myös, mitä se eläin oppii siinä hetkessä ja mihin se ehdollistuu niin kuin tunnetasolla tai fysiologisissa niin kuin tuntemuksissa. Jeps. No sitten ihan lyhyesti vaan pitkäkestoisesta mielialasta vielä, koska se voi olla joko myönteinen tai kielteinen. Ja tämä liittyy vähän myös siihen, että onko se meidän koira sitten enemmän optimistinen tai kenties pessimistinen. Eli riippuen siitä, että jos koira kokee paljon hyviä kokemuksia niin kuin päivän aikana, tätä voi tarkastella myös vaikka viikko- tai kuukausitasolla, niin todennäköisemmin hän on sitten optimistinen tai ainakin on niin kuin myönteinen mieliala. Ja sitten, jos on niitä kielteisiä kokemuksia, plus ehkä siellä saattaa olla jotain kipua tai pelkoa yleisesti, niin siitä sitten voi johtaa, että onkin enemmän jännittyneisyyttä tai varovaisuutta, reaktiivisuutta, aggressiivista käyttäytymistä ja sitten passiivisuutta. Ja tämä sitten voi johtaa siihen, että koira niin kuin uusia asioita tai ylipäänsä asioita niin kuin asioihin törmätessään, niin ajattelee, että ei tässä ole mulle mitään hirveän kivaa. Tai ei jaksa olla hirveän utelias, koska ajattelee, että ei tässä kuitenkaan niin kuin mitään, minä en tästä mitään hyödy. Ja sitten tämmöisen niin kuin passiivisuuden, etenkin jos siihen on liittynyt niin kuin rankasut ja tämmöinen käyttäytymisen tukahduttaminen, että eläin yrittää kertoa, että nyt on paha olla, en halua, että väkisin vaikka pidät minusta kiinni, mutta on pidetty ja se koira niin kuin menee semmoiseksi passiiviseksi, niin voidaan puhua opitun avuttomuuden ilmiöstä, joka on myös ihmisillä siis tämä sama ilmiö olemassa, mutta myös just eläimillä, ja tarkoittaa siis sitä, että eläin on niin sanotusti luovuttanut, että se ei enää edes yritä kommunikoida, koska sitä ei kuunnella. Ei lopettanut yrittämisen. Ja tämmöinen eläin saattaa antaa tehdä itselleen ihan mitä vaan, mutta tämä on siis todella huono, niin kuin huono asia, eli se on niin kuin pahoinvointia, jos ei halua enää kommunikoida. Ja pitkittyneenä se johtaa siis masennukseen. Ja siksi olisi hirveän tärkeää tätä myös tunnistaa. Ja tätä on toki siis tosi monen eri tasosta, että voi olla hetkellisesti niin kuin opitusti avuton, että tässä tilanteessa nyt en pysty, niin kuin, tai että mun toiveita ei oteta huomioon. Voisi just vaikka olla jossain eläinlääkärissä tulee mieleen, että jos ei ole tukitaitoja tehty hirveästi ja joutuu vähän väkisin vaikka siellä pitämään kiinni tai näin, niin hetkellisesti siinä voi olla, että vaipuu opittuun avuttomuuteen. Tai sitten se voi just olla siis hyvinkin pitkä, niin kuin pitkän prosessin aikana tullut tila. Joo. Ja miksi tästä puhun, niin on myös se, että valitettavasti passiivisuutta me ei tunnisteta hirveän hyvin eläimessä.
me ollaan ehkä vaan enemmän iloisia siitä, että se koira nyt on niin kuin hiljainen ja näkymätön, eikä sählää tai säädä, eikä sillä ole hirveästi mitään omia toiveita tai aloitteita arjessa. Että se on niin sanotusti helppo koira, mutta tarvitsisi olla tosi tarkkana just, että ei ole niin, että on kyse nyt passiivisuudesta, vaan että on oikeasti vaikka kyse siitä, että sillä on rentoa ja sillä ei ole nyt tarvetta niin kuin juuri nyt säätää ympäriinsä esimerkiksi. Ja tämä vaaka tässä oikealla puolella niin muistuttaa vain siitä, että me tarvitaan paljon enemmän niitä hyviä kokemuksia ja myönteisiä kokemuksia, jotta väistämättä ne elämässä vastaan tulevat epäkohdat tai inhottavat kokemukset, jottei ne heilauta sitä vaakaa liiaksi. Eli yksi epämiellyttävä juttu painaa tosi paljon enemmän tuossa vaakakupissa kuin yksi hyvä juttu. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kaikki paukut kannattaa laittaa siihen, että luodaan turvallisuuden tunnetta, mietitään erilaisia vaikutuksen mahdollisuuksia sille eläimelle. Se, että eläinyksilö saa vaikuttaa itseään liittyviin asioihin. Tätäkin on monen niin kuin eri tasosta se, että miten voi vaikuttaa. Että voi tehdä jo valintaa, tai sitten voi just koulutuksellisesti voi rakentaa, niin kuin, että voi vaikuttaa siihen, että mitä vaikka treenataan, tai missä tahdissa nyt edetään vaikka jossain käsittelytoimenpiteessä. Toikin on laaja aihe jo itsessään. Ja sitten vielä tuo positiivinen vuorovaikutus, niin kun rakennetaan kaikki tämän ympärille, niin tullaan huomanneeksi, että sitten just kun tapahtuu se joku ikävä juttu, niin se ei oikeasti sitten heilauta hirveästi sitä koiran käyttäytymistä, tai se palautuu siitä sitten niin kuin nopeasti. Ja sitten vielä ehkä sen voisi sanoa, että koska elämässä tulee vastaan niitä epämiellyttäviä kokemuksia, vaikka me oltaisiin kuinka hyviä ja täydellisiä, niin meidän ei tarvitse niitä enää niin kuin lisätä siihen eläimen arkeen, vaan me voidaan ihan hyvillä mielin niin kuin perustaa kaikki tekeminen siihen miellyttävään ja pyrkiä siihen. Joo. Tässä sitten pieni graafi vaan siitä, että mistä se pitkäaikainen mieliala syntyy. Eli niin kuin tunteista, tuntemuksista, ne voi olla lyhytkestoisiakin. Ja tämän halusin just näyttää, jotta oppii niin kuin tunnistamaan sitä, että tässä siis vaakatasossa menee tunteiden laatu. Ihan oikealla meillä on myönteiset tunteet ja ihan vasemmalla kielteiset tunteet. Ja sitten taas pystyakseilla menee ikään kuin, virittyneisyyden taso. Eli kuinka niin kuin kova syke koiralla on, voisi sanoa. Tai tämä on yksi kuvaus, muun muassa Helena Telkänranta kuvaa juuri näin. Niin tästä just huomataan, että meillä voi olla myönteisiä tunteita tosi paljon niin kuin erilaisia. Siellä oikeassa yläpuolessa on tämmöistä iloa, leikkisyyttä, tavoittelua ja todennäköisesti käyttäytyminen on niin kuin innokkaampaa, jos käyttää sitä termiä. Ja sitten taas tällä oikealla alakulmassa niin meillä on sitä tyytyväisyyttä, eli nyt enemmän sitä, missä serotoniini sitten erittyy. Ja siellä on sitten tämmöiset niin kuin kiintyneisyyteen liittyvät jutut, se, että ollaan kainaloikkain sen koiran kanssa, hoivaamiseen liittyvät ja niin edelleen. Mutta yhtä voimakkaita tunteita voi olla. Ja nyt sitten se niin kuin varsinainen, mikä on tämänkin pointti, on tämä vasen puoli. Eli vasen yläkulma on yleensä semmoinen, mikä tunnistetaan, jos siellä on pelkoa, aggressiivista käyttäytymistä, eli kielteistä tunnetta ja korkeata kiihtymystä, niin saatetaan tavata sitten näitä tunteita ja niiden seurauksena käyttäytymistä. Ja sitten täällä vasemmassa alakulmassa, joka on just tämä huonoiten tunnistettu, niin on nämä passiivisuuteen liittyvät ja ahdistuneisuus ja sitten myös masentuneisuus. Kaikki tunteita, mitä koirakin pystyy tuntemaan. Ja nämä
sanat ei ole mitenkään järjestyksessä tuossa kuvioon liittyen, että niitä voi sitten vähän omastakin koirasta riippuen ehkä järjestellä tonne, että missä vaiheessa, kun menee niin kuin jollekin näistä neliöistä, niin kokee, että oma koira on esimerkiksi iloinen. Mutta vähän sitten turhautumista tuossa vielä tarkastellaan, koska se on semmoinen asia, jonka vaikutuksia ehkä vähän aliarvioidaan. Eli ajatellaan, että turhautuminen ei ole niin iso juttu. Ja joskus jopa niin kuin, saatetaan kuulla, että tavoite on se, että koira turhautuu, jotta se niin kuin oikein yrittää. Siinä on ihan pieni totuuden siemen, niin kuin tässäkin näkyy, että se turhautumisen pallero tuossa menee ihan vähän myös tuonne niin kuin keskiviivan holleille ja vähän yli, niin se, että koira ei esimerkiksi heti keksi, että mistä se saa nyt palkan, eli se jää niin kuin ilman palkkaa, niin se aiheuttaa pienen niin kuin turhautumisen, mikä saattaa esimerkiksi lisätä just, voidaan puhua vaikka sinnikkyydestä, mutta hetkellisesti se tsemppaa niin kuin vähän enemmän, jotta se sitten onnistuu. Mutta se on hyvin siis niin kuin pieni se raja siinä, ennen kuin oikeasti aletaan turhautumaan, jolloin ollaan heti jo negatiivisella niin kuin kielteiseen tunteiden puolesta, mitä me ei toivota. Eli pitää olla niin kuin tosi tarkkana sen kanssa, että ettei ajaudu vahingossa semmoiseen loopiin, että se koira turhautuu. Koska siinä on se valitettava niin kuin seuraus, että jos turhautuminen on tunteena se vallitseva esimerkiksi koulutustilanteissa tai jossain arjen tietyssä tilanteessa, niin siitä tulee niin kuin sen tilanteen ja käyttäytymismallin niin kuin se tunteen laatu. Eli koira ei valitse olla turhautunut, vaan se turhautuminen on aiheutunut jostain syystä, mutta se ei ole siis se ei ole niin kuin tahdonalaista käyttäytymistä. Ja siksi niin kuin sen kanssa kannattaa olla tarkkana, kun koulutetaan, koska se joko tulee osaksi sitä niin kuin käyttäytymistä, tai sitten se ei tule, jos huomioidaan se. Ja tässä mä jotenkin ajattelen, että jos vertaa esimerkiksi niin kuin hevosiin, niin ehkä niiden kanssakin helpommin niin kuin reagoidaan, jos eläin alkaa turhautumaan, koska siinä on niin kuin turvallisuuskin jotenkin heti eri tavalla. Että iso niin kuin eläin, jos se turhautuu, niin ei ole kiva. Mutta koirien kanssa me jotenkin jostain syystä siedetään tosi paljon enemmän sitä, että se eläin on turhautunut, eikä välttämättä tehdä mitään asialle. Ja se, mikä tässä on niin kuin turvallisuuden kannalta se juttu, on se, että turhautuminen, jos sitä jatkuu, niin se saattaa johtaa aggressiiviseen käyttäytymiseen. Ja siksikin se on niin kuin asia, mikä täytyy huomioida. Ja sitten vinkki vitonen siihen, miten voi ennaltaehkäistä turhautumista tai siihen reagoida, niin mikä tahansa, mikä siinä tilanteessa sitä koiraa auttaa. Onko se toiminnan suuntaaminen muuhun? Se voi olla mikä tahansa namietsintä, tuttu tehtävä, mikä tahansa, joka helpottaa sen koiran olotilaa. Ja koska tämä on tunne, niin sitä on niin kuin mahdotonta niin sanotusti palkita siitä. Eli koira ei halua olla turhautunut, niin ei tarvitse miettiä sitä, että onko nyt niin kuin väärin sit heittää sille nameja etsittäväksi. Niin se on pelkästään fiksua. Eli miten tahansa keksii tilanteessa apua sille koiralle, niin on hyvä ratkaisu. Jeps. Sitten koulutusmenetelmiin. Ja sillä nyt, sekin on sana, mitä varmasti käytetään tosi monella eri tavalla, mutta mä nyt tässä tarkoitan sillä jonkinlaista tapaa, millä saadaan jonkinlaista käyttäytymismuutosta aikaiseksi. Ja tämähän nyt sitten olisi vähän niin kuin synonyymisen oppimisen kanssa. Mutta esimerkiksi tuohon muutamat esimerkit, vaan mä oon nostanut vaikkapa toi shapeaus, mikä on se semmoinen menetelmä, missä koira itse tarjoaa ja saa oivaltaa, että mistä se saa palkkaa. Yksi toiminnan aikaansaamisen keinoista. Niin kuin myös siellä on kirjoitusvirhekin. Niin
No sheippaukseen liittyy niin kuin olennaisesti just positiivinen vahviste ja se, että palkataan koiraa siitä, kun se tekee jotain oikein suuntaista. Mutta sitten just esimerkiksi houkuttelu, niin se, että koira tekee jotain namin perässä, niin se ei välttämättä vielä just kerro oikeastaan mitään siitä, että onko se positiivista, onko se myönteistä oppimista, oppiiko se koira mitään. Se voi olla, että houkutellen tehty juttu, niin jos koira koko ajan kokee, että se nami vaan menee niin kuin poispäin, se ei saa sitä palkkaa siinä, niin se voi olla, että se on tosi turhauttavaakin, jolloin niin kuin on mahdollista, että koulutusmenetelmänä houkuttelu jollain yksilölle tai jollain tavalla toteutettuna ei ole niin kuin kovin koiralähtöistä. Kuten myös sheippaus, jos on liian korkeat kriteerit ja vaaditaan liikaa, niin se ei ole mielihyvää tuottavaa koiralle. Siedättäminen taas, jos se tehdään niin kuin, mitä se termi tarkoittaa, eli jos on joku tunnekokemus jotain asiaa kohtaan, niin me voidaan lähteä siedättää sitä neutraalimmaksi. Joko niin, että altistetaan ihan hyvin pienissä määrin koiraa sille asialle, ja sitten voidaan jopa ottaa myös joku niin kuin palkka sinne mukaan, eli lähdetäänkin oikeastaan uudelleen ehdollistamaan sitä koiraa. Et sen lisäksi, että se asia, mikä vaikka jänskättää, on tosi kaukana, ja mun koira vaan havaitsee, eikä missään nimessä mene yli niin kuin jännityskynnyksen, niin sen lisäksi, että se havaitsee, ja me ei yhtään lähestytä sitä, eli jäädään siihen, missä reaktio tuli, niin voidaan vaikka vielä tehdä siinä jotain miellyttävää, vaikka leikkiä, tai just jotain namietsintää tai muuta. Niin siedättäminen jo vihjaa enemmän siitä, että se on niin kuin, myönteistä, kyllä. Mutta tämän niin kuin pointti on myös just se, että se, että miten sanoja käytetään, niin niistä ei aina välttämättä kuitenkaan tiedä, että kuinka hyvä tai huono juttu se on niin kuin eläimen kannalta. Että se riippuu ihan siitä, miten niitä toteutetaan ja mitä kaikkea muuta siihen liittyy. Että sitten sekin, että jos on muuten arki, niin kuin hyvinvointi ei ole siellä, tai että paljon hyvinvoinnin palikoita puuttuu, niin sitä ei tietysti lohduta se, että saadaan muutama onnistuminen jossain koulutusmenetelmässä. Eli kaiken kaikkiaan niin tämä kokonaisvaltaisuus ehkä koko tässä aiheessa niin kuin on se juju. Tai ainakin nyt tänään tässä luennolla. Sitten pari olennaista termiä vielä, tai ilmiötä niin kuin oppimiseen liittyen. Vähän olen tuossa jo heitellytkin tai sanonut näistä, niin kuin, että onko joku tahdonalaista tai ei tahdonalaista. Niin tahdonalaisella oppimisella niin puhutaan silloin tästä operantista, ehdollistumisesta. Ja siinä se koira oppii, niin kun, tai sille syntyy tämmöinen syy-seuraussuhde käsitys, ja se muuttaa itse niin kuin sitä käyttäytymistään näiden seurausten takia tai niiden niin kuin perusteella. Et esimerkiksi se, että koira katsoo meitä, se saa siitä palkan, niin tämä katsomiskäyttäytyminen vahvistuu. Ja katsotaan kohta vielä näitä seurausvaihtoehtoja. Mutta sitten se ei-tahdonalainen, niin se olisi nyt just terminä esimerkiksi respondenttiehdollistuminen voi siellä olla, mutta aika yleisesti käytetään vaikka tämmöistä niin kuin tunneoppimista kuvaamaan tätä, mutta sillä tarkoitetaan siis just niitä semmoisia ehdollistumia, jotka tapahtuu tunnetasolla tai fysiologisesti. Ja koira ei itse niin kuin pysty niihin vaikuttamaan. Niin kuin mekään ei voida vaikuttaa siihen, että miltä meistä tuntuu. Me opitaan juurikin, niin kuin se assosiatiivinen oppinen viittaa just siihen, että me opitaan, niin kuin, että tietty asia aiheuttaa vaikka meissä tiettyä tunnetta, jolloin pikkuhiljaa esimerkiksi vaan se, että me mietitään sitä asiaa, voi saada jo sen tunteen aikaiseksi. Mutta tahdonalaisesti se ei ole. Sitten me voidaan treenata erilaisia niin kuin rentoutusmenetelmiä ja näin, että päästäisiin eroon tai voitaisiin käsitellä sitä. Mutta me ei voida vaan päättää, että nyt minua ei pelota. Ja ehkä mikä olennaisempaa vielä, jos miettii koiraa, niin on tosi, tosi tärkeää ymmärtää,
että jos koira esimerkiksi käyttäytyy siksi, että sitä pelottaa, se pelon vallassa vaikka just rähisee tai yrittää paeta, niin se ei millään lailla itse päätä, että nyt minä teen näin, vaan se siinä tunteensa vallassa käyttäytyy. Se, mikä sitten tietysti tekee tästä mielenkiintoista ja kinkkistä, niin on se, että nämä molemmathan toki kulkee käsi kädessä. Että on myös mahdollista, että osa siitä koiran käyttäytymisestä, niin kun, vaikka sitä pelottaa, niin on tahdonalaista. Tai me voidaan niin kun, huomioida se koulutussessiossa, että jos huomataan, että joku asia pelottaa koiraa, niin voidaan opettaa tai yrittää huomioida tämä tahdonalainen puoli niin, että opetetaan vaikka, että okei, että sua jännittää, niin katoppa mua, niin sitten otetaan etäisyyttä. Eli opetetaan koiralle, että kun sinulla herää tämä tunne, niin pääset eroon tai saat sitä, mitä tarvitset, eli vaikka etäisyys, niin katsomalla mua. Tai istumalla mun eteen. Eli voidaan niin kuin myös tietoisesti lähteä näitä sitten yhdistelemään. Joo. Tuosta mä jo puhuinkin. Ehkä vielä toistan tämän slaidin kohdalla just sen, mitä sanoinkin äsken, että kun näitä ei voi erottaa sinänsä toisistaan, niin kun me koulutetaan tai ollaan niiden meidän eläinten kanssa jossain, missä ne oppii, eli koko ajan oppii jotain, koko ajan muodostuu assosiaatioita, niin vaan on niin kuin tosi tärkeää muistaa tai tiedostaa se, että se vallitseva tunnekokemus tai fiilis tai viretilakin, niin jos se toistuu se tietty asia tai koira käyttäytyy tietyllä tavalla aina, haluttiin me sille opettaa jotain tai oli se vaikka kyse siitä, että tulee vieraita kotiin, niin mitä enemmän se toistuu, niin siitä niin kuin tunteesta tai fysiologisesta reaktiosta niin se rupeaa myös niin kuin vakioitumaan osaksi sitä käyttäytymistä. Tässä tämä ihan sama juttu nyt oikeastaan, mutta tämä on vaan tämmöisessä erilaisessa muodossa. Eli kun me halutaan opettaa just syy-seuraussuhteita, niin se seuraussuhde muodostuu paitsi just käyttäytymisen ja näiden eri seurausten väliin. Tässä on nyt kuvailtu esimerkiksi positiivinen vahviste on tämä R+. Mulla on tuossa seuraavalla slaidilla vielä selitykset näille. Ja sitten täällä on myös punainen on vaikka se positiivinen rankaisu, positive punishment. Mutta koiran käyttäytyminen siis muuttuu riippuen, että mikä tämä seuraus siellä on. Jos se on kiva seuraus, käyttäytyminen lisääntyy. Jos se on epämiellyttävä ja edeltävä käyttäytyminen vähenee. Ja sitten myös muodostuu ikään kuin suhde sen väliin, että täällä on jonkinlainen vaikute, joka saa aikaan sitä käyttäytymistä. Eli me esimerkiksi opetetaan, että kun sanon istu, niin istu olisi sitten se niin kuin asia, joka saa koiran käyttäytymään jollain tavalla. Ja näitä vaikutteitahan sitten voi olla meidän arjessa ties minkälaisia. Joskus se on vaikka just se joku tilannekohtaisuus, joka kertoo, että ahaa, jos vaikka ollaan lähdössä ulos, niin saattaa riittää se, että mennään siihen eteiseen, niin se on koiralle niin kuin vihje siitä, että aha, nyt kun mä istun, niin se johtaa siihen, että toi avaa mulle oven ja mä haluan ulos. Eli se oven avaaminen toimii positiivisena vahvisteena, jolloin tämä istumiskäyttäytyminen sitten pysyy yllä tai sen todennäköisyys jopa kasvaa jatkossa. Ja tämä on nyt se, mitä on niin kuin se operantti oppiminen, eli syy-seuraussuhteet. Mutta, ja tuolla on muuten toi tunnetila pilvi mukana, eli
se, että on se joku vaikute, niin sehän myös se aiheuttaa aina jonkun tunnetilan, joka vaikuttaa siihen käyttäytymiseen. Eli ne on tuolla nyt päällekkäin, käsi kädessä. Mutta joo, se mikä näistä termeistä, ja ajattelen just, että on olennaista, että jos joku sanoo, että mä hyödynnän vaan tätä niin kuin operanttia kouluttamista, niin siihen liittyy myös niin kuin nämä epämiellyttävät seuraukset. Että se ei ole niin sanotusti synonyymi positiiviselle tai miellyttäville tai eettiselle kouluttamiselle se operanttius. Vaikka silleen arkikielessä sillä siis yleensä tarkoitetaan, ja ihan kouluttajienkin kesken sillä yleensä tarkoitetaan sitä, että lähdetään shapeaamalla opettamaan jotain. Eli koira saa tarjota jotain, ja me vahvistetaan se positiivisella vahvisteella. Mutta periaatteessa siellä on kaikki nämä muutkin. Joo. Sitten joo, voitaisiin ehkä katsoa tässä välissä toi seuraava, niin sitten se on loogisempi. Eli tässä nyt, jos jollekin ei ole tuttua, mikä on täysin luonnollista ja ok, niin nuo eri seuraukset, niin niillä on tämmöisiä termejä ja nimiä niin kuin oppimisen teoriassa. Ja puhutaan joko just koiran kannalta miellyttävien asioiden lisäämisestä tai poistamisesta, ja sitten se toinen vaihtoehto on se, että on jotain epämiellyttävää, jota me joko poistetaan tilanteessa tai lisätään tilanteessa. Ja homma juju on just se, että jos siellä on joku vahviste, niin se lisää edeltävää käyttäytymistä ja heikenne sen sijaan vähentää. Ja heikenne, niin käytetään myös sanaa rankaisu synonyyminä siinä. Mutta tästä nyt siis sen verran, että palattakseni vähän siihen koiran lähtöisyyteen ja jos haluaa ylipäänsä menestyksekkäästi kouluttaa jotain, niin on tärkeää ymmärtää, että se on aina siitä koiran näkökulmasta. Täytyy katsoa sitä seurausta, että miten se koira kokee. Että onko tämä koiralle miellyttävä juttu vai onko tämä kenties koiralle epämiellyttävä juttu. Niin sillä on suuri ero siihen, että miten se vaikuttaa käyttäytymiseen. Ja sitten toinen asia, mikä tässä on tosi niin kuin olennaista, on se, että näissä termeissä, niin jos me käytetään vaikka sanaa palkkio, niin se ehkä voisi tarkoittaa, että automaattisesti, että okei, että se tarkoittaa sitä, että koira on tosi motivoitunut siitä. Eli että se todennäköisesti lisää sitä koiran käyttäytymistä. Mutta sitten jos käytetään yleisesti sanaa vaikka, että joo, että me tehtiin positiivisella niin kuin vahvisteella ja tarkoitetaan kaikenlaisia eri niin kuin, mahdollisesti koiran mielestä kivoja seurauksia, niin silloin, tai sanotaan näin päin, että positiivinen vahviste terminä, niin se tarkoittaa aina sitä, että se ihan todistetusti, minä silmin nähden näen, että se mitä käytän positiivisena vahvisteena, niin se lisää sitä käyttäytymistä, edeltävää käyttäytymistä. Mikä tarkoittaa siis sitä, että me voidaan myös kouluttaa koiraa ja antaa sille palkkioita ilman, että se muuttaa sitä koiran käyttäytymistä millään lailla. Ja silloin on olennaista niin kuin tietää, että silloin ei käytä positiivista vahvistetta, vaan silloin käyttää jotain, esimerkiksi herkkua, jonka koira nyt suostuu syömään siinä tilanteessa, mutta joka ei vaikuta sen käyttäytymiseen niin kuin millään lailla. Ja tämä on nyt se yksi semmoinen, joka liittyy tähän, että pitää ymmärtää esimerkiksi tämän operantin käyttäytymisen niin kuin perusteita, jotta voi menestyksekkäästi kouluttaa vaikka positiivisella vahvistamisella. Ja taas jos vähän miettii tähän niin kuin perinteisiin tai vanhanaikaisiin menetelmiin
Tai siinä vaiheessa, kun tuli niin kuin naksutin koulutus suosituksi, niin silloin iso osa hyvin perinteisistä kouluttajista, ja vieläkin, niin on sitä mieltä, että positiivinen vahviste ei toimi kaikille koirille tai eläimille tai kaikissa tilanteissa. Että se on semmoista niin kuin sitä nakin heittelyä, niin se on suuri niin kuin ristiriita siinä mielessä, että semmoista mahdollisuutta ei ole, etteikö positiivinen vahviste toimisi, koska sen määritelmä on, että se lisää sitä käyttäytymistä. Mutta se on sitten eri asia just, että jos me heitellään niitä nakkeja miten sattuu, eikä niin kuin tarkastella, että mitä se tekee sille käyttäytymiselle, niin voi hyvinkin olla, ja usein onkin. Mutta se ei ole sitten enää niin kuin operanttia koulutusta tai positiivisen vahvisteen käyttöä. Ja sitten se toinen juttu, mitä tästä vielä sanon, niin liittyy just sit noihin rankasuihin. Eli valitettavasti toisella puolella on sit se, että jos arjessa on semmoista tapaa, että yrittää saada sen koiran käyttäytymistä muuttumaan, vaikka just joku hihnasta nyppiminen on hyvä esimerkki, tai hihnasta riuhtaminen, jos se koira vetää tai hilluu, niin jokainen, joka sitä on tehnyt itse mukaan lukien, niin tietää, että eihän se riuhtaminen yleensä vaikuta siihen. Se koira vetää silti, mikä tarkoittaa sitä, että siinä ei edes ole kyse sitten tämmöisestä niin kuin koulutustermein pohditusta niin kuin heikenteestä, joka edes vaikuttaisi siihen käyttäytymiseen, vaan siitä hihnan nykimisestä tuleekin vain yksi epämääräinen niin kuin epämiellyttävän tunteen aiheuttaja, jota me aiheutetaan sille koiralle, mutta se ei niin kuin vaikuta käyttäytymiseen. Ja toisaalta siis se, että jos se vaikuttaisikin, ja tämä pätee ihan kaikkeen, aina jos joku epämiellyttävä asia vähentää koiran käyttäytymistä, niin silloin on käyttänyt positiivista rankaisua tai heikennettä, mikä sitten oli just se, mikä oli vasta siellä stop-merkin takana. Ja jos miettii sitä graafia, missä niitä tunteita oli, niin ollaan siellä vasemmassa yläkulmassa, eli pelossa, mahdollisesti aggressiivisuudessa ja niin edelleen. Stressissä joka tapauksessa, välttämiskäyttäytymisessä. Eli positiivinen vahviste toimii ihan jokaisella koiralla, rodusta, luonteesta, mistä tahansa riippumatta, kunhan sitä käyttää oikealla tavalla ja ennen kaikkea luo sen oppimisympäristön semmoiseksi, että sillä koiralla on mahdollisuus onnistua. Ja joskus se tarkoittaa sitä, että häiriötekijät minimoidaan, joskus se tarkoittaa sitä, että mietitään, että mikä on se vahvisteen laatu, mikä sitä koiraa oikeastaan motivoi. Ja tässä oikealla muuten, kun on kaksi samaa kuvaa ihan tarkoituksella, niin sekin vaan muistuttaa siitä, että yhdelle koiralle tilanteessa saattaa joku asia olla positiivinen vahviste, esimerkiksi tämä vasemmanpuolinen, joku ehkä labbiksen pentu tai jotain, niin sille saattoi olla positiivinen vahviste se, että se päästään mustan koiran luo. Sanotaanko vaikka, että se istuu omistajan edessä ja omistaja sanoi sitten, että okei, ole hyvä, menepä vain, niin koiran luo pääseminen toimi positiivisena vahvisteena. Mutta se voi olla tämän mustan koiran mielestä, toi on inhottava juttu, kun toi pentu tuli tuohon, jolloin tässä voisi esimerkiksi soveltaa semmoista, että jos toi musta koira vaikka kattoisi sen omistajaa ja olisi silleen, että hei, mitäs tää on, niin sitten toi vasemmanpuolinen pentu lähtisi vaikka pois, niin silloin olisi hyödynnetty negatiivista vahvistetta, joka lisäisi koirassa tätä katsekontaktin ottamista tämmöisissä tilanteissa, koska se huomaa, että aha, sillä mä saan ton epämiellyttävän asian nyt pois. Mutta tilannekohtaista. Ei voi siis tuudittautua siihen, että tänään tämä toimi, niin huomennakin se toimii, vaan me koko ajan niin kuin tarkastellaan tilannekohtaisesti, että miten käyttäytyminen muuttuu. Jep. Ehkä se riittää tästä paasaamisesta. Sitten
vähän taas tutkimusnostoja, niin nyt mennään vähän niin kuin näihin menetelmien niin kuin seurauksiin. Niin tässä ihan hirveästi eri siis tutkimuksia on tehty siitä, että mitä hyvinvointia heikentäviä ja minkälaisia pitkäaikaisvaikutuksia tai lyhytaikaisvaikutuksiakin näillä välttämistä aiheuttavilla menetelmillä on. Näissä on yleensä käytetty joko just tosi kovaa torumista tai sähköpanta on yleinen, just kovakouraista käsittelyä, sun muuta erilaisia vaihtoehtoja. Mutta kiteyttääkseen, niin aversiiviset menetelmät heikentää koiran hyvinvointia ja koiran ja ihmisen vuorovaikutussuhdetta. Ja se heikentää sitä sekä koulutustilanteessa että sen ulkopuolella. Eli se ei rajaudu vaan siihen, että tässä yhdessä tilanteessa nyt käyttäydyin vaikka väkivaltaisesti sitä koiraa kohtaan. Ja esimerkiksi on just huomattu tutkimuksissa, kaikenlaisia eri asetelmia on, niin koirat, jotka saa rankaisuja koulutuksen aikana, ne ilmentää enemmän stressieleitä. Sitten olisi tärkeää, että nämä tunnistaisi. On korkeampi kortisolitaso veressä koulutuksen jälkeen. Ja sitten on pessimistisempi koulutustilanteiden ulkopuolella. Eli taas kerran tämä, että ei ajattele, että asioissa olisi mitään hyvää minulle, mikä tietysti vaikuttaa siihen, että niitä mielihyvähormoneja tai vaikka tavoittelu, sitä dopamiinia ei erity niin paljon. Ja sitten kehittää todennäköisemmin ongelmallisia käytösmalleja. Ja tämähän on nyt paha semmoinen ympyrä, että jos koiralla on ongelmallinen käytösmalli, niin saatetaan vahingossa oikeuttaa, että meidän täytyy olla tälle sitten vähän niin kuin kovempi, koska silloin tämä käytös. Ja sitten jos me ollaan kovempia ja se kokee sen just aversiivisena, niin se todennäköisyys, että se kehittää niitä käytösmalleja, taas kasvaa. Ja tämä nyt on, kun sanoin sitä, että me ei nähdä välttämättä siinä tilanteessa, kun käytetään jotain rankaisua, niin ei niin kuin nähdä, että mitä se saattaa aiheuttaa. Niin pahimmassa tapauksessa on just se, että ei edes ymmärretä siinä vaiheessa, kun ongelmia rupeaa tulemaan, että tällä saattaa olla yhteys siihen, miten sitä koiraa on kohdeltu. Ja valitettavasti siis paljon perustellaan koiran kovakouraista käsittelyä sillä, että se on sen luonteinen tai se on tämmöinen kova koira, niin pitää olla niin kuin tosi jämpti. Ja siinä on niin kuin suuri ristiriita, jos katsoo, mitä tiede asiasta sanoo. Sitten aversiiviset menetelmät voi johtaa niin sanotusti passiivisempaan koiraan, ja sillä esimerkiksi tässä tutkimuksessa niin oli huomattu, että sitten koirat, joiden omistajat käytti enemmän rankaisuja, niin niitä kiinnosti esimerkiksi vieras ihminen vähemmin. Että sitten kun oli se testivaihe, missä koira saisi ottaa kontaktia vieraaseen ihmiseen, niin nämä rankaisujen käyttäjien koirat niin ei ollut kiinnostuneita. Eli tarkoittaa sitä, että ei ehkä uskalla käyttäytyä. Ja sitten lisäksi nämä oli vähemmän leikkisiä. Ja tämäkin on just tylsä juttu, jos käy niin, että sitten tulkitaan, että se on tosi tottelevainen se koira, siksi että se ei esimerkiksi hillu siellä sen vieraan ihmisen päällä. Niin siinä on niin kuin suuri väärintulkinnan mahdollisuus. Ja joku koiran omistajahan saattaa jopa ihannoida sitä, että oma koira ei niin kuin, ilman, että sillä antaa lupaa, niin tee yhtään mitään. Mutta että näin jos on, niin ainakin niin kuin minun henkilökohtainen tavoite koirieni kanssa on se, että ne ei ikinä pelkäisi käyttäytyä mun läsnä ollessa. Et mun tehtävä on kaiken tämän kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin ja kouluttamisen nimissä löytää ne tavat, miten koulutan niitä toivottuja toimintoja niille niin, että tilanteessa, jos mä haluan, että se koira vaikka istuu sen sijaan, että se hyppii sen vieraan päälle, niin mä oon opettanut sille istumisen. Ja se prosessi on niin hyvin tehty, että se myös sit pystyy istumaan vieraan ihmisen edessä. Mutta sitten toisaalta palkkioperustaisia
koirat, joille oltiin käytetty palkkioperusteisia menetelmiä, niin huomattiin, että se edesauttaa koiria myös tulevien toimintojen oppimisessa. Eli voidaan niin sanotusti puhua tämmöistä paremmasta koulutettavuudesta. Ja tämähän tarkoittaa, tai niin kuin syyhän tähän on ehkä se, että koira, jota on niin kuin rohkaistu ja vahvistettu sitä, mitä halutaan, että miten se käyttäytyy, ja vahvistettu palkkiolla sitä, että se yrittää, niin nehän on paljon juurikin niin kuin, yrittelijäämpiä, jolloin voi olla nopeampi myös kouluttaa eri asioita, kun ne uskaltaa koklata. Ja sitten testivaiheessa nähtiinkin, että nämä koirat oppii nopeammin ihan uuden tehtävän, muun muassa tästä syystä. Sitten vielä palkkioperustaisista menetelmistä, niin luonnollisesti tai tuntuu luonnolliselta, mutta se on hirveän tärkeää, että myös tieteellisesti näitä tuloksia saadaan. Että sitten on sitä dataa ja tietynlaista semmoista perustasoa myös. Mutta siis palkkioperusteiset menetelmät vaikuttaa siihen luottamussuhteen ylläpitämiseen. Eli jos koira luottaa meihin eikä pelkää käyttäytyä, niin sitten jos tulee joku outo tilanne tai sitä jännittää, niin se hakee niin kuin luottamusmielessä omistajasta enemmän tukea kuin koira, joka saattaa kyllä vaikka hakeutua omistajan lähelle tai viereen, mutta voi todella huonosti tai pelkää siinä sitä käyttäytymistään rankaisujen niin kuin, uhan välttääkseen. Sitä en vielä sanonut just tuolla alussa, että sekin on semmoinen niin kuin harha-ajatus helposti, että ajatellaan, että jos karjastaan koiralle ja se heti sitten tottelee ja tulee meidän viereen, niin sitä voisi selittää jollain semmoisena, että no nyt se niin kuin meni perille tai pitää, niin kuin, että tälle pitää olla tämmöinen kova. Mutta koiran näkökulmasta katsottuna, niin tilanteessahan on läsnä se, että koira niin kuin haluaa välttää konflikteja. Ja sillä on huono olla silloin, kun siellä esimerkiksi joku karjuu. Ja koira oppii tosi nopeasti, että miten sen saa loppumaan sen seurauksen. Ja se yleensä loppuu silloin, jos palaa esimerkiksi sen omistajan lähelle. Mutta tässäkin ilmiössä hyrrää ne kaikki negatiiviset ja stressihormonit, eikä missään nimessä niin kuin niitä, mitä me tarvitaan sen hyvinvoinnin ylläpitämisen tai lisäämisen kannalta. Sitten vielä tämmöinen, jos siellä on pentujen omistajia, niin tiedoksi, että pentuna palkitsemisen avulla tehty koulutus niin korreloi muun muassa sen kanssa, että vähentää aikuisten koirien aggressiivista käyttäytymistä tai pakko-oireita jopa, ja sitten tämmöistä ylimääräistä haukkumista. Ja toi aggressiivinen käyttäytyminenhän sillä on eri syitä, paljonkin eri syitä voi olla, mutta ihan niin kuin 2 isoa semmoista vaikuttavaa tekijää on siellä pelko ja sitten puolustautuminen. Niin se, että on oppinut palkitsemismenetelmien kautta erilaisia taitoja, niin on loogista, että vähentää myös sitten tätä tarvetta. Sitten mun oli pakko kaivaa, kun muistin joskus lukeneeni, siinäkin on vinkki muuten, jos jotain kiinnostaa, niin Jirka Vierman blogissa on tuommoinen sähköpantaa ei voi käyttää oikein juttu. Se on jo joitakin vuosia vanha, mutta siellä just niin kun on niin hyvin sanotettu se, että kun näitä tutkimuksia niin kun miettii, niin tämä, että koiran rankaisemisen hyödyllisyydestä tai toimivuudesta ei ole lainkaan näyttöä ihmisten tai eläinten turvallisuuden, hyvinvoinnin, onnellisuuden, terveyden tai yhteiselon mielekkyyden kannalta. Niin se jotenkin aikanaan minuun kolahti, kun mietti sitä, että kuinka paljon näyttöä suuntaan tai toiseen sitten pitää olla tai miten näitä myös perustellaan. Niin fakta on se, että yli 100 vuotta sitten, tai tyyliin just
100 vuotta sitten, no joo, varmaan tällä hetkellä jo yli, niin on jo esimerkiksi ne, jotka on kuullut nyt virheettömästä oppimista, jonka tarkoitus ja tavoite on se, että suunnitellaan sitä koulutusympäristöä niin hyvin ja mietitään ne kriteerit semmoisiksi, että eläin tai koira nyt tässä tapauksessa, että sen on tosi helppo vaan niin kuin onnistua ja se koulutus niin kuin mahdollistetaan niin sujuva ja onnistumisen täyteinen eteneminen kuin mahdollista. Niin sillä tarkoitetaan virheetöntä oppimista noin niin kuin lyhyesti. Niin juurikin silloin 100 vuotta sitten on jo olemassa tutkimuksia, jossa on muun muassa linnuille opetettu värierottelua virheettömän oppimisen myötä. Sitten mitä tapahtui sen jälkeen, niin en tiedä, että miten sitten nämä rankaisuperustaiset tuli vallitsevaksi. Mutta nyt onneksi siis niistäkin on ihan hirveästi tutkimusta toki olemassa. Joo. Sitten loppua kohden, niin tässä on nyt niin kuin koiralähtöisestä kouluttamisesta vielä, mikä olisi ehkä se, mihin tavoitellaan siinä omassakin arjessa, niin sitäkin voi tietysti miettiä tosi niin kuin monesta eri näkökulmasta, mutta mä oon nyt kiteyttänyt sen näin, että siinä huomioidaan tunteet, että sen lisäksi, että opitaan tunnistamaan, niin me huomataan, että elämästä tuntuu joltakin ja reagoidaan sen mukaan. Eli helpotetaan tilannetta, jos jännittää, jos turhauttaa, niin reagoidaan ja niin edelleen. Sitten me opetetaan ne vaaditut taidot. Eli muistetaan se, että oikeasti tosi harva niistä asioista, mitä me vaaditaan meidän koirilta, on millään lailla lajityypillisiä sille eläimelle. Eli panostetaan siihen, että opetetaan asioita. Ja ei tarvitse edes opettaa niin kuin hirveän monia juttuja. Sekin, että jos me opetetaan vaikka tosi hyvin istuminen, ja että istuminen on semmoinen käytös, että koira tietää, että siitä aina seuraa paljon hyviä juttuja, ja sitä hyödyntää mahdollisimman paljon ennen erilaisia kivoja seurauksia, vahvistetaan istumista. Niin sekin on jo yksi taito, jolla pärjää ihan tosi monessa tilanteessa. Voi vaikka treenata koko ohitus niin kun, käytöksen ensin sen mukaan, että me osataan istua ihan superhienosti tässä paikallaan. Ja siihen istumiseen liittyy positiivisia niin kun, tunnetason korrelaatioita, jolloin ei ehkä jännitäkään se, että toinen koira menee siitä ohi, vaikka se koira on vähän jänskä. Se, missä mulla on siis ihan oma luento siitä niin kuin vuorovaikutuksen kompastuskivistä ja mahdollisuuksista, tuli vaan mieleen, kun siinäkin puhun siitä, että se, missä me monesti mennään pieleen tai metsään sen kouluttamisen kanssa, on se, että me aloitetaan ja opetetaan vähän jotain juttua, ja sitten niin kun ajatellaan, että koira osaa niin kun sen nyt sitten hyvin, jos se onnistuu vaikka kotona ja koirakoulussa sen taidon kanssa. Mutta se vaatii tosi paljon enemmän niin kuin harjoittelua ja onnistumisia erilaisissa ympäristöissä, jotta siitä tulee koiralle niin kuin semmoinen itsestäänselvä ja osattu käytös. Ja se on myös just yksi asia, mitä voi pohtia, että jos on semmoinen olo, että tämän pitäisi osata tämä, miksei nyt käyttäydy niin kuin mä haluan tai sanon, niin ihan heti ekana niin kuin tämä kuuluisa peili käteen ja miettii, että onko mä oikeasti opettanut vai vaadinko mä jotain, mistä toi koira ei nyt ymmärrä mitään. Tai sen motivaatio on ihan jossain muualla. Mulla ei ole nyt semmoisia asioita, mitä sitä motivoisi tässä tilanteessa. Ympäristössä on vaikka jotain paljon, joka vie sen fokuksen. Ympäristö on muuten asia, mikä kannattaa hyödyntää palkkiona aina kun voi. Kaikki, mikä siellä ympäristössä kiinnostaa. Sitten tuo kuva muistuttaa just siitä, että voidaan myös opettaa kaikenlaisia tukitaitoja, että esimerkiksi kuonokopan pukeminen on hirveän hyvä asia opettaa. Todennäköisesti koira joutuu käyttämään kuonokoppaa jossain vaiheessa elämää, jos joutuu johonkin operaatioon
tai on vähänkään jänskätystä eläinlääkärissä, niin iso osa lääkäreistä laittaa nykyään rutiinina. Niin sekin, että toi on koiralle ensisijaisesti miellyttävä, positiivinen, jopa turvaa tuova asia sen sijaan, että se on yksi lisäväline, joka aiheuttaa sitä niin kuin välttämiskäyttäytymistä ja sulkeutumista pahimmassa tapauksessa. Niin sillä voi olla tosi iso merkitys koiran niin kuin hyvinvoinnin kannalta. Ja nyt varmaan on käynyt toivottavasti selväksi, että pienistä puroista syntyy se kokonaisuus tässä. Että toisaalta voi ajatella niin, että yhdellä kokemuksella ei ole niin suurta merkitystä, jos siellä on paljon sitä hyvää, mutta sitten ei yhtään kannata aliarvioida myöskään joka ikisen tilanteen niin kun sitä assosiatiivista oppimista. Että aina kun voidaan lisätä koiralle sitä mielikuvaa siitä, että tämäkin oli sulle niin kuin vähintään neutraali, mutta jopa miellyttävä juttu, tämä mikä tapahtui, niin aina parempi. Sitten vielä viimeisenä mulla on siellä tämä mielipiteiden kysyminen. Ja tämä on nyt, jos siellä linjoilla on niin semmoisia, jotka aktiivisesti kouluttaa ja käy koulutuksissa ja on niin kuin tosi perillä, niin varmasti tuttu juttu tämä omaehtoisuus. Erityisesti käsittelytoimenpiteissä sitä on paljon nyt niin kuin, on levinnyt tämä niin kuin, se niin kuin menetelmä tai niin kuin ajatustapa. Mutta sitten jos ei ole vielä tuttu tämä, että mitä tarkoittaa, että mielipiteitä kysytään tai mitä omaehtoisuus on, niin nimenomaan sillä tarkoitetaan tämmöistä osallistavaa vuorovaikutteista olemista, riippumatta siitä, että mitä me tehdään. Että jos me koulutetaan jotain, niin me voidaan just, niin kuin sanoinkin, niin lisätä siihen niin kuin valinnan mahdollisuuksia siitä, että mitä tehtävää nyt haluaa vaikka tehdä. Se, että saa tehdä valinnan, niin sillä on suora vaikutus siihen, että niin kuin hallinnan tunteeseen, ja sitten taas hallinnan tunne on yhteydessä siihen kokonaishyvinvointiin. Hallinnan tunne lisää meidän hyvinvointia. Mutta sitten se, miksi se on vaikka just käsittelytoimenpiteissä niin tosi suosittua, on se, että ne on yleensä semmoisia koiran kannalta tosi epämiellyttäviä tilanteita, ei yhtään taas kerran lajityypillistä, että joku ottaa kiinni ja rupeaa leikkelemään vaikka kynsiä, niin niissä päästään niin hirveän hyviin tuloksiin sillä, että sisällytetäänkin niihin tämmöinen kommunikaatiomahdollisuus koiralle. Eli koira voi kertoa, että onko nyt niin kuin hyvä taso, että onko ihan jees vielä tämä, mitä tehdään, niin se voi ikään kuin tämmöisen esimerkiksi opetetun starttinappulan kautta niin kuin antaa lupaa siihen, että voidaan jatkaa vaikka käsittelyä. Tai sitten se voi myös kertoa, että hei, nyt mä tarvin tauon, pidetään pieni huili, tai nyt oli niin kuin liikaa, että rupesi ahdistaa. Niin tämmöistä, kun ruvetaan sisällyttämään kaikkeen, mistä niin kuin keksitään, että miten me se sisällytetään, niin sen etu on se, että meidän ei tarvitse arvailla, mitä koirasta tuntuu. Me ei vahingossa tehdä asioita niin, että se koira sulkeutuu ja silti vaan tehdään, jolloin siellä taas ollaan negatiivisissa vaikutuksissa. Se voi olla turvallisuustekijä, että koira, joka luottaa siihen, että se voi milloin tahansa myös sanoa, että nyt pidä tauko siinä, mitä ikinä teetkään mulle, niin semmoisella koiralla tulee niin kuin hyvin epätodennäköisesti yhtäkkiä tarve vaikka puolustautua tai purra. Toki tämäkin on itsessään siis semmoinen juttu, että täytyy opetella ja opiskella, että miten se toteutetaan niin, että se toimii niin kuin sen pitää toimia. Esimerkiksi semmoinen saattaa kuulostaa simppeliltä, mutta mikä saattaa mennä ihan niin kuin, jo lähtökohtaisesti vihkoon, on se, että kuunnellaan kyllä, kun koira sanoo, että joo, että saat käsitellä, mutta sitten jos se koira yrittää sanoa, että okei, nyt riittää, niin kuin, että vedänpä vaikka tästä tassua pois, niin me ei vaikka päästetäkään sitä tassua. Eli ei hyväksytäkään siltä sitä toista mielipidettä, jolloin tilanteessa ei koiran kannalta ole mitään valinnan mahdollisuutta. Ja saatetaan taas olla siinä samassa ahdistavassa luupissa. Tai sitten niin kun se, että se saa palkan vaan silloin, kun se ei esimerkiksi vedä tassua pois.
mikä on niin kuin kiristämistä. Ja sekään ei sitten taas ole valinnan, niin kuin aitoa valinnan mahdollisuutta. Mutta joo, näitä niin kuin omaehtoisuutta ja osallistamista, niin sitä voi tarkastella tosi niin kuin laajastikin. Ja mä vähän harrastan omien koirien kanssa ja siellä vaikkapa just tämmöisen niin kuin palkan valintaan on opettanut erilaiset niin kuin vihjeet, että koira voi valita, että minkä seurauksen sen haluaa. Ja sillä, paitsi että mun mielestä koirat paljon innokkaammin myös treenaa, että se motivaatio nousee, niin mä saan myös hyvää informaatiota siitä, että mitä sen koiran tekee mieli. Halusko se nyt leikkeä vai halusko se namskua vai oliko siellä nyt itse asiassa tauon paikka. Niin mä näen, että tämä on niin kuin se, mihin suuntaan ollaan myös menossa ja mikä tulee lisääntymään. Tämä tämmöinen niin kuin kysytään koiralta mielipiteitä ja otetaan ne huomioon. Ja mä luulen myös, että jos mennään 10-20 vuotta eteenpäin, niin tämä on se uusi normaali ja se, joka ylipäänsä oikeuttaa meitä niin kuin, ikään kuin koirien kanssa tekemiseen tai just vaikka harrastamiseen asioihin, joita koira ei pysty niin kuin suoraan itse valitsemaan. Niin tästä nyt loppuun vielä vähän tämmöinen niin kuin tulevaisuuteen niin kuin katsominen, niin varmasti liittyy jotenkin tähän. Ja se on siis äärettömän mielenkiintoista sitten, kun koira oppii sitä konseptia, että ahaa, se voi olla jotain mieltä, niin sitä oppii myös omasta koirasta tosi paljon uusia juttuja. Ja se voikin yhtäkkiä kertoa jotain, että mä oon olettanut, että se tykkää vaikka tästä. Ja sitten kun keksii tavan, miten kysyy, että mennäänkö vaikka valjaassa vai pannassa ulos, niin sitten se ei ikinä valitse vaikka sitä pantaa. Vaikka mä oon ajatellut, että se on ihan fine, että käytän myös pantaa, niin koira valitsee aina valjaat. Mut hyvä hei, tässä oli nyt tämän iltainen setti, ja täällä vielä näkyy hei ainakin suuri osa lähteistä, mitä on käytetty joko noissa tutkimuksissa tai sitten mihin on perustanut myös tätä sisältöä.